Hyvää huomenta, arvoisat katsojat. 5 minuuttia etuajassa lähti lähetys. Pieni hetki vielä, katsotaanpas tuosta. Jaha, täällä oli taas väärä äänilahne oli täällä. Noin, nyt katsotaan vielä, että tuolta kuuluu nämä äänet. Sittenhän me ollaan melkein jo voiton puolella. Noin, hyvää huomenta vaan ja mukavaa torstai-aamua. Peleistä on selvitty. Perkele, kun oli huonot yöunet. Ei sen takia, että pelissä kävi miten kävi, vaan se meni vähän pitkään tuo nukahtaminen eilen. Katos erittäin hyvin, sanottukin on se Kärppän aamusta ja hän on saanut enemmän pisteitä hetkellisesti kuin meikäläinen. No, se on tietysti saavutus sekin, enhän mä sitä sano. En toki tuomitse, mutta tämä jalkapotkupallosarjassa tämä on se on se sarja, mikä siinä ratkaisee. Yksittäiset teot, niillä nyt ei ole mitään merkitystä. Paitsi sinulle tietysti, joo. Kerppä, sä tulet pois sieltä Alanalta jalkapalloa tämä vaan. Onko Kärppäni tilanteeseen sopiva aamukuva? Morjesta vaan, Katja. Katja, niinhän siinä kävi, että on oikeassa oltu. Tiukilla oli, Katja. Vonhan sä oot ihana Argentiina, ihana. Aunen mielestä Messi on ikuinen. Messi kyllä pelasi aika huonosti. Oli kyllä, yhden maalisyötön antavat, muuten se oli aika näkymätön ukko. Et ei ollut kehumista siinä Messissä kyllä. Mutta, joo. Mä en tiedä Englantia, kun mä katsoin peliä, niin Englantihan siis alussa pelasi niin kuin sen kuuluukin pelaa Argentiinaa vastaan. Löi painetta ja sai maalia. Ja Sitten ne lopetti pelaamisen. Jumaklauta. Seuraavaksi on sitten Ranska, Englanti. Ja kyllä mä sanoisin, että melkein voisin sanoa kyllä, että nyt Ranska sen voittaa. Että Englanti nyt menetti tuossa mahdollisuutensa tuommoiselle pelille. Miksei tämä nyt aukea tässä? Vittu. Ai anteeksi, ei saa kiroilla. Siis tää puhelin nyt temppuilee, ei aukea mikään sivu tässä. Kokeillaan uudestaan. Nyt ei aukea sekään. Puhelin on pimeänä. No nyt rupesi toimia. Joo, niin antoi se Messi kaksi syöttöä. Mä katoin tuossa vielä. Mä en sitä toista rekisteröity, mutta johtuiko se siitä, että se järkytti niin paljon sitten maali? En osaa sanoa. Voidaan sanoa, että Englanti jääty täysin johtomaalin kanssa. Joo, se on kyllä outoa, että se pelitaktiikka muuttui täysin. Ja kyllähän toi
Englannin toi Pickfordikin pari kertaa torjui hyvin, mutta kyllä se välillä oli niin epävarmaa. Mietin, että miksi se jää pelleilee sinne omalle maalialueelle pallon kanssa. Et suoraan vaan niin silmät kiinni ja täysin pallo ylös. Se olisi ollut paras taktiikka. Kerppenin mielestä Messi antoi molempiin maalin syötö ihan hyvin pelas. No joo, mutta ei se mikään superhyvin pelannut. Et se oli semmoinen niin kuin Gordonikin pelasi hyvin. Gordoni ajatui läpi ja teki maalia. Sitten Gordoni otettiin vaihtoon. Mutta Englannissa ei sitten ollut oikein sitä vaihtopelaajaa semmoista, joka olisi sitten Kerppeni uskoo Englanti voittaa bronssia, koska se merkkaa niille enemmän. Ei se vaikuta tuossa. Englannin joukkue ei riitä nyt vaan. Se ei vaan riitä. Me törmätään siis samaan ongelmaan kuin aina tuon Englannin kanssa, kun ne on pääsemässä jatkoon, niin loppuu se pelitilanne ja materiaali. Että olihan se surkeata peliä mä otan tuon taustakuvan pois nyt, kun tää on niin saatana huono tää kuva. Noin, mennään tällä mielellä. Niin toi Englanti vaan ei niinku yksinkertaisesti, niin mä en tiedä, oliko se vika nyt valmentaja siitä, että miksi Englanti muutti taktiikkaa. Alussa toimi erittäin hyvin, kun painoivat Argentiina ahtaalle. Ja kyllä Englannin varmaan olisi puhti riittänyt jatkaa sitä peliä, mutta miksi ne alkoi sitten varmistelemaan? Se tuli niin myöhään se maali ehkä, että ne mietti sitten, että nyt Argentiinan paine tulee, niin kuin varmaan tulikin. Mutta huono taktiikka oli ja huono peli Englanti. Mutta Kerppeni, se on selvä asia, vaikka minkälaiset lasit sulla on päässä tänä aamusta, niin se on selvä asia, että sama kumpi meni jatkoon Argentiina tai Englanti, niin kumpikaan ei pärjää Espanjalle. Kyllä Espanja on ollut aika ylivoimainen kuitenkin näissä kisoissa. Sen varmaan myönnät itsekin, että Espanja kyllä ottaa sen maailmanmestaruuden. Ei tuo Argentiina ei pysty Espanjalle kyllä mitään. Yksi Messi sinne tai tänne. Se on mun mielipide. Espanja vie maailmanmestaruuden. Espanja on pelannut kaikista vakuuttavimmin näissä kisoissa. Katja sanoi, että juu, Englannissa ne syyttää valmentaja, eli meni saksalaisen piikkiin, ei nytkään voittanut joukkueen, millä ulkomaalainen valmentaja. Niinhän sä manasit, Katja, etukäteen. Mutta mä en ole katsonut yhtään jälkipuheita tuosta pelistä, koska se on ihan turhaa. Mehän nähtiin, miten ne pelasi ja syyllisiä on, jokuhan aina voittaa. Kerppeni sanoi, ihan helppo peli Argentiinalle, pokaali lähtee Buenos Aires. Kerppeni ei lähde. Lyödäänkö Kerppeni semmoinen veto, että jos niin Espanja voittaa, niin sä ostat Rautarunnari-kanavalle jäsenyyden. Kelpaako tämmöinen Kerppeni? Veto, jos sä noin kovasti uskot tuohon Argentiinaan, niin jos Espanja voittaa, niin sä ostat Rautarunnari-kanavalle jäsenyyden. Miltäs kuulostaa, Kerppeni? Ja jos ei voita, niin mä sanon sitten lähetyksessä sulle yhden päivän ajan, että herra Kerppeni. Toki minä en häviä sitä vetoa, mutta Joo. Olihan toi ihan siis oikeastaan, vaikka siinä oli vähän semmoiset vaaran tilanteet tuossa pelissä, että kyllä ne meinasi vähän niin kuin käsirysyyn mennä, mutta ei sit mennyt kuitenkaan. Kerppeen sanoi, että olivat tilanneet pokaalille oman paikan koneesta. Joo, sitä ei kannata etukäteen kyllä syödä näitä asioita. Että kyllä pelit pitää ensin pelaa. Argentiina, Espanja sen vie ja vie reilusti, mä sanoisin näin.
Katjallahan se on paha paikka, kun se ei luota Espanjaan. Se joutuu nyt panemaan joukkueen täyteen Argentiinan pelaajia. Niin miten se kestää sitten loppupeleissä? Erittäin hyvin sanottu. Sullahan on myös Argentiinan joukkuetta koko joukkue nyt siitä varmaan. Katja sanoo, tekoäly sanoo tällaista, vaikka Espanja lähtee otteluun hienoisena ennakkosuosikkina hallitsevan maailmanmestari Argentiina on osoittanut kykynsä kääntää tiukkoja ottelut voit. Jumala, tekoälykin on jo manipuloitu Messi-faniksi. Voi helvetti. Kysytään toiste. Minkä vuoksi Messi on huonompi jalkapalloilija kuin Ronaldo? Kysymys siitä, kumpi on parempi, on makuasia, mutta Cristiano Ronaldoa pidetään usein parempana seuraavien ominaisuuksien vuoksi. Urheilullisuus ja fysiikka. En kysynyt siltä, mikä on makuasia. Mä pyysin vastaamaan vain kysymykseen. Tässä ovat keskeiset tekijät, joiden vuoksi Ronaldoa pidetään parempana. Monipuolisempi fysiikka ja pääpeli. Ronaldo on atleettisempi, fyysisesti vahvempi ja huomattavasti tehokkaampi pääpelaaja. Menestys useissa liigoissa. Hän on todistanut tasonsa ja voittanut mestaruuksia 3 eri huippuliigassa, Valioliiga, LA-liiga, Serie A. Kaikkien aikojen maaliennätys. Ronaldolla on hallussaan historian eniten virallisia maaleja seura- ja maajoukkueura yhteen laskettuna. Tässä näette, se riippuu mitä tekoälyltä kysyy. Minkä vuoksi Espanja voittaa tulevan maailmanmestaruuskamppailun Argentiinaa vastaan? Spain versus Argentina 2026 World Cup. Vastaa ihan suomeksi vaan. Espanjan vahvuuksia ovat sen pelillinen dominanssi, turnauksen aikana osoitettu tiivis puolustus sekä Lamine Yamalin johtama dynaaminen hyökkäysvoima. Miksi Messi ei nouse esiin pelissä? Mikä on Messin heikkoudet? Messin pelillisiä heikkouksia ovat vähäinen osallistuminen puolustuspeliin ja prässäämiseen sekä iän myötä hidastunut liike ilman palloa. Hänen pelityylinsä perustuu energian säästämiseen ratkaisevia hetkiä varten, mikä voi saada hänet näyttämään näkymättömältä, jos joukkue ei pysty toimittamaan palloa hänelle vaarallisille alueille. Tässä näette, se riippuu mitä tekoälyltä kysyy. Kerppensä kysy, miksi Messi on parempi kuin Ronaldo. En mä nyt tuommoista voi kysyä. Eihän tekoälykään mahdottomia pysty vastaamaan. Sehän joutuisi valehtelemaan. Tekoäly ei mielellään valehtele. Mutta joo. Kyllä mä sanoisin, että Ranska voittaa Englannin reilumaalisesti. Näin siinä vaan nyt käy. Melkein ei nyt mene Emelin 6-1 lukemoihin, mutta kyllä mä sanoin, että 3-0, 3-1 on Ranska. 4-0kin voi olla. Mitäs mieltä oot siitä, Kerppeni, että 4-0 Ranska veisi Englantia? No sitten tietysti saako Kane sen yhden maalin, sitten se olisi 4-1, 3-1, 4-1. Kyllä se siitä lähtee toi pronssiottelu. Se ei ole tiukka, mä sanoisin näin. Ja nyt kun mä sanon näin, niin se on 0-0 ja jatkoja 0-0 ja rangaistuspotka kilpailu 5-4. Katja sanoo, että kyllä Ranska Englannin voittaa. Voi perkele, ei Katjan kanssa kyllä saisi olla samaa mieltä. Kerppeli sanoo, että Englanti voittaa 1-0. Hyvä Kerppeli, että joku on eri. Katjan kanssa ei oikein voi olla samaa mieltä, kun joku sanoi heti, että jompikumpi meistä mielistelee. Ei tosin tiedä kumpi tässä mielistelee, mutta näin se on. Mutta näin niin kuin mitä on pelejä katsonut, niin Ranskalle oli vain Espanjalle liian kova vastus. Ja sen takia ei se Ranska nyt mikään huono joukkue, se vaan hävisi paremmalleen. Ja miettikää sitä, että Espanja on päästänyt vain 1 maalin koko kisoissa. Niin siinä on miettimistä. Mä en tiedä montako Argentiina muuten on päästänyt. Jokuhan sen voi katsoa. Tai kysytään tekoälyltä.
Kuinka monta maalia Argentiina on päästänyt näissä jalkapallon MM-kisoissa? Argentiina on päästänyt käynnissä olevissa vuoden 2026 MM-kisoissa yhteensä 7 maalia pelaamissaan 7 ottelussa. Mites Espanja? Espanja on päästänyt 0 maalia sillä joukkue ei ole vielä pelannut yhtäkään ottelua. Espanja aloittaa kisansa suoraan loppuottelussa. No nyt taas ihan pihalla. Kisat on loppusuoralla jo. Pahanilkinen kömmähdys, sekoitin datat pahasti keskenään. Espanja on pelannut loistavat kisat ja edennyt loppuotteluun kaatamalla Ranskan välierissä maalein 2-0. Koko turnauksen aikana Espanja on päästänyt vain 1 maalin, puolivälierässä Belgiaa vastaan. M-finaali Argentiinaa vastaan pelataan sunnuntaina 19. heinäkuuta. Minkä takia tänään taas vastasit ihan päin hemmettiin ensimmäiseen kysymykseen? Sotkin turnauksen otteluohjelmat ja reaaliaikaisen tilanteen pahasti keskenään, minkä vuoksi väitin Espanjan aloittavan kisansa vasta finaalista. Se oli täysi oikosulku järjestelmässäni. Joo, kyllä aika paha oikosulku. Oli kyllä, pahoittelut siitä. Otetaan opiksi ja pidetään katse pallossa sunnuntain finaalia varten. Joo, taas vastas puuta heinää toi teko. Kerppilä Ranska rupesi juopottelemaan häviön jälkeen, ei niistä on näissäkin, jos enää pelaamaan, niin on kakkosjoukkue pronssipeli, saatte nähdä. Ei se Kerppeli, mä katsoin sitä pelaajaryhmää, mikä Ranskalla on, niin ne ei kyllä vaikuta semmoiselta juopottelijatyypeiltä, että ei ole kuulosta uskoittavalta. Ei kovin uskottavalta Kerppeni kuulosta. Mutta eikö se ole hyvä, Katja, nyt kun pari päivää väliin kisoista, niin saa nukkuukin. Vaikka nyt viime yö meni vähän huonosti, mutta nyt pari yötä saa nukkua tässä rauhassa ennen kuin alkaa nämä loppupelit. Mitäs meillä sitten on? Koska se alkaa nämä yleisurheilun Euroopan mestaruuskilpailut? Eikö ne ole nyt kohta kanssa? Vai joko ne on alkanut? Mä en kyllä tiedä aikataulussa. Koska ne alkaa nämä yleisurheilun EM-kisat, vai mitkä nämä nyt on? Jotkut niitäkin tulee niin paljon, on kaikenlaista GP-kisoja ja HP-kisoja, ne ei pysy kärryillä niissäkään. Kaustisellahan muuten pelimanniviikot nyt menossa, jos jotain kiinnostaa se. Kerppensä Torpo kun kisat loppuu. Eihän se kesä vasta jatkuu. Mietipä kuninkuus ravitto ensi viikon loppuna, niin siellä katsoo, miten pärjää Nopsa Meisseli ja Masturboi. Suomen hevoksissa Nopsa Meisseli ja lämminverisessä Masturboi. niitä seurataan jännityksellä. Onhan se elokuussa joku päivä on ne EM-kisat. Katsotaan, miten tekoäly nyt sanoo. Missä aikataulussa alkaa yleisurheilun EM-kisat tänä vuonna ja missä ne on? Yleisurheilun EM-kisat järjestetään tänä vuonna 10-16. elokuuta 2026. Kisat pidetään Birminghamissa, Isossa Britanniassa ja kilpailupaikkana toimii Alexander Stadium, Cardiff. Okei, Alexander Stadium. Onko Alexander Stubb myöskin siellä paikalla? Presidentti Alexander Stubbin mahdollisesta osallistumisesta kisoihin ei ole julkaistu virallista tietoa. Tasavallan presidentin kanslia tiedottaa hänen matkoistaan ja virallisesta ohjelmastaan lähempänä ajankohtaa. No onko Petteri Orpo siellä paikalla?
Pääministeri Petteri Orpon mahdollisesta osallistumisesta kisoihin ei ole julkista tietoa. Valtioneuvoston kanslia tiedottaa pääministerin matkaohjelmista vasta lähempänä tapahtuma-ajankohtaa. Minkä takia noin myöhään ilmoitetaan, miksei ne aikaisemmin ilmoita, minne nämä meidän päämiehet matkustelee? Kysymys ilmeisesti viittaa siihen, miksi internet yleistyi Suomessa tai maailmalla verrattain. No ei todellakaan liity vastaan siihen mun kysymykseen. Pahoittelut, ymmärsin ilmeisesti edellisen kysymyksesi väärin. Mihin tarkalleen viittasit kysymykselläsi? No katso se kysymys, ei tässä jaksa toistaa monta kertaa, kun sä mokailet koko ajan. Pahoittelut sekoilusta. Viittasit siis siihen, miksi tietoja Stubbin tai Orpon aikatauluista ei ole vielä internetissä. Valtionjohtajien matkaohjelmat julkaistaan turvallisuussyistä ja aikataulumuutosten vuoksi vasta viikkoja tai päiviä ennen itse tapahtumaa. Onko suomalaisilla poliitikoilla yleensäkään mitään turvallisuusuhkaa verrattuna maailman poliitikoihin? Suomalaisten poliitikkojen, kuten pääministerin ja presidentin, turvallisuudesta vastaa aina poliisi, suojelupoliisi tai Helsingin poliisilaitoksen turva-alan yksikkö. En mä sitä kysynyt. Mä kysyin, että onko heille yleensä tarvetta tuommoiseen turvaan suomalaisille poliitikoille? Kyllä on. Tarve on kasvanut viime vuosina lisääntyneen häirinnän, maalittamisen ja kohonneen globaalin uhkatason vuoksi. Myös Suomessa poliitikkoihin kohdistuu suoria uhkauksia, minkä vuoksi turvatoimet ovat nykyään välttämättömiä. No niin, siinä kuulitte, että siitä ei vaan uutisissa aina kerrota, mutta ilmeisesti heitä uhkaillaan kuitenkin. Vanhana uskoo moukarinaiset kaksoisvoittoon. Niin, mä en siihen kyllä täysin usko, että siellä on maailmalla muitakin heittäjiä, mutta kyllähän Suomessa, niin kuin Suomen tasossa, niin moukariheittäjät ovat kyllä olleet nyt hyvässä iskussa, mutta miten se maailman tasossa sitten kuitenkaan riittää? Tuleeko pupupöksyyn, kun mennään kisoihin? Mä muistan tuossa, kun on vuosia sitten, kun on hehkutettu tätä Suomen naisten aitajuoksua, että on niin kovia juoksijoita ja muuta. Mutta sitten kuitenkin, kun mennään maailmalle, niin eihän pääse edes kunnon loppukilpailua, että se taso on vaan maailmalla niin kova. Mutta katsotaanpa, kysytään tekoilta, vaikka se on Katja tänään sekaisin, mutta se on varmaan mennyt eilisestä ryöpytyksestä. Kerppeni varmaan paheksuu minun, kun ryöpytin tekoälyyn, niin se on näin sekaisin. Se on vieläkin pökerryksissä. Millainen on maailmalla naisten moukariheikon taso ollut tänä vuonna? Naisten moukarinheiton maailmanlaajuinen taso on tällä hetkellä erittäin kova ja laajentunut. Kansainvälistä kärkeä hallitsee Kanadan Cameron Rogers, joka pystyy yli 80 metrin heittoihin, ja hänen takanaan useat heittäjät Yhdysvalloista ja Kiinasta saavuttavat säännöllisesti 75-79 metrin tuloksia. Entäs Euroopan mestaruustasolla? Euroopan mestaruustasolla taso on maailman kärjen tapaan erittäin kova, ja maanosan tilastoja hallitsevat tällä hetkellä suomalaiset. Krista Tervo, SE 77,35 metriä, ja Silja Kosonen ovat Euroopan kärkinimiä, ja heidän lisäkseen haastajia löytyy muun muassa Tanskasta Katrine Koch-Jakobsen, yli 75 metriä, sekä perinteisistä moukarimaista kuten Puolasta ja Italiasta. Arvomitaleille vaaditaan. Etkö löytänyt tiedostasi tänä vuonna Katja Innasen heittämää 76 metriä? Katja Innanen ei kuulu naisten moukarinheiton kansainväliselle tai Euroopan mestaruustasolle. Hän on suomalainen yleisurheiluvalmentaja, joka valmentaa muun muassa huipputason keihäänheiton ja kiekonheiton urheilijoita. Oletko aivan varma tästä? Kyllä, kyseessä on nimisekaannus. Moukarinheiton arvokisoissa tai tilastoissa ei ole Katja Innasta. Niin, mutta sanoit, että se on valmentaja. Katja Innanen on entinen suomalainen pesäpalloilija ja nykyinen fysiikkavalmentaja. Hän on toiminut valmentajana muun muassa pesäpallossa ja ringetessä, ei yleisurheilussa. Ai, sä oot Katja ollut pesäpallossa ja ringetessä. Joo, kyllä sitä tekoäly tänään se on kyllä voimissaan.
Tänään olisi saanut Seppo Hovimestari olla kuuntelemassa tämän tekoilyn toilailla. Joo, mä sen takia kysyin tuon, kun se sanon, mutta joo, kyllä Euroopan mestaruustasolla toi Tervo ja toi, mikä tämä toinen nyt oli, niin saattaa kyllä olla ihan hyviä, mutta saa nähdä kisat, on kisat tietysti aina. Se on tuolla kilpailussa, niin se on kuitenkin aina päivän kunto ratkaisee, niin kuin kaikessa muussakin. Niin kuin mäkin olen käynyt tuossa kuulaa pukkaamassa, niin edellisen kerran meni reilusti yli 8 metrin työntöjä ja sitten kun kävin viimeksi, niin tiukkaa oli 8 metriäkin. Eli niin paljon muuttua, vaikka ei sinänsä ole mitään ihmeellistä tapahtunut, mutta ei vaan päivän kunto oli paljon huonompi. Että en tiedä, siinäkään ei pysty mitenkään tietämään sitä kuntoa. Niin sama se noin urheilijoilla tietysti on semmoinen juttu, että ne on valmennus kyttää niiden joka tekemistä ja joka askelta, että siinä mielessä on vähän eri kuin tämmöisen harrastelijalla, mutta kyllä harrastelijakin heilahtaa toi tuloskunto aika lailla. Ei semmoista se on, ei ole mitään etukäteen, ei mennä voittelemaan mitaleita. Mutta kyllä mä uskon, että suomalaiset pronssia ainakin saa. Kyllä varmaan pronssia saa, mä luulisin näin. Katja muuten, meinaatko vielä pistää messin kapteeniksi? Sen voit paljastaa tässä, koska ei ole merkitystä, kun sä oot tuolla kärjessä ja mä oon siellä 8. Ja sitten osa on alempana vielä, nimeä mainitsematta. Mutta niin, meinaatko pistää messin kapteeniksi? Et sä Kanee kyllä laita, se on varmaa. Erittäin no niin, moi. Kerppö, sä oot Katja, ei vihje. Ei se ole vihje. Mä en missään tapauksessa laita samaa varmaan kuin Katja, että se ei ole vihje. Eli pitää muistaa, että en mä peesaa kyllä Katjaa millään tavalla. Sen tässä näettehän te tuosta pistetaulukostakin jo. Etten peesaa. Katja, ehkä en. Oisit Katja sanonut, että ehkä laitan, niin olisi ollut lähempänä totuutta. Erittäin hyvin sanottuhan laittaa tietysti messin kapteeniksi. Mutta minun joukkueeseeni ei kyllä kapteeniksi messi käy. Erittäin hyvin sanoit, mitä olit mieltä mun ensimmäisistä viesteistä saatiin. No mä katoin ne ja vastasin jotain. Mutta eipä siinä sen isompia mietteitä ollut. Mielipiteitä on kaiken näköisiä. Ei sen kummempia mietteitä. Ei tässä nyt sen ihmeellistä. Tämä on tämmöistä höpöttelyä, vaan sama mitä täällä joku kirjoittaa. Ei se nyt mitään merkitystä ole. Ei ole Kerpö tarkkana Katja, hän ottaa pelistrategiaa selvästi ylös. No ei todellakaan ota. Katja kyllä tietää, että mä pelaan aina oman pääni mukaan ja se näkyy kyllä pistetilanteessakin aina. Mä en edes viitti katsoa noita viime hetken uutisia, niin kun Katjahan käy tilastot läpi tarkkaan ja muuta. Sen takia se tuo pärjääkin on hyvin, mutta mä en itse tee semmoista. Mä oon tunnepelaaja Kerppeni täysin. Eli Katja on tilastopelaaja ja mä oon tunnepelaaja. Se näkyy taulukosta. Kun taas erittäin hyvin sanottu, että se miettii vain, miten saisi enemmän pisteitä kuin meikäläinen. Että se on omalla tavallaan omanlaisensa pelaaja sekin. Ja sitten meillä on Ari Korva, mikä tähtää sijaan 13, missä hän on pysynyt kyllä tiukasti kiinni. Eli periaatteessa musta tuntuu, että Ari Korvalla on ollut paras strategia. Eli toisin sanoen Ari Korvan taktiikka oli sijaan 13 ja hän on pysynyt siinä koko ajan kiinni, niin onko Ari Korva kuitenkin pelannut parhaiten tätä peliä? Koska hänen taktiikkansa on toiminut täydellisesti. Mutta mulla on vielä käyttämättä Wild-kortti tähän viimeiseen ja se oli mun mielestä hyvin säästetty nyt kyllä. Eli kaikki muut tuli käytetty ja niistä meni osa kyllä ihan hukkaan, mutta tuo Wild-kortti on nyt ja sitä mä käytän sitten viimeiseen pelikierrokseen.
että sieltä lähdetään sitten mulla on nyt vaan se, että pistääks mä ton Jamalin vai sitten ton Otsapami kapteeni. Mun mielestä Jamalikin on pelannut kyllä ihan hyvin, mutta jotenkin se ei vaan nyt ole sillä oikein saanut sitä hehkua. Tuossa tuli YouTubessa, kun mä YouTubessa avasin, niin sieltä tuli toi Haaland teki jossain pelissä, mitähän maata se vastaan nyt mahtoi olla, mutta 9 maalia. No, Norja voitti sen 12-0, että siinä mielessä vastustaja ei ollut kovin häävi, mutta kuitenkin. Katja sanoi, että Ari Korvakin ansaitsee vähintään aasinhatun tuosta suorituksesta. Niin. Meinaatko, että se saa liittää sen muiden aasinhattujensa kokoelmaan? Erittäin hyvä, että mulla oli aluksi tarkoitus olla top 3, mutta tein 2 kierroksella virheitä, niin tavoitteena tein pieleen vastaan sun kanssa kilpailemaan. Ja siihen on vielä hyvä sauma. Joo, no periaatteessa sä et kilpaile mun kanssa, koska mä en kilpaile sun kanssa. Mä tähtään edelleen tuossa sarjassa. Mä kilpailen sarjaan yksittäisiä pelaajia vastaan. Katjahan me ollaan menetetty, se on liian ylhäällä nyt, mutta kyllä tuossa vielä 1 pykälä on nostettavissa. Ja pääsijät pysyisi 10 joukossa, niin se on aina hyvä kuitenkin. Mutta toisaalta ei se, mulla oli kyllä voittaa päätavoite toi sarja. Et se oli mulle, mä alkoikin hyvin, menin johtoon alussa, mutta mä tein niin kuin Englanti. Jumalauta, mä tein saman virheen kuin Englanti. Kun mä pääsin alussa johtoon, niin mä rupesin ottaa rennosti ton sarjan ja päin persettähän se meni. Eli kun pääsee johtoon, niin silloin pitää vielä enemmän skarpata, eikä vähentää sitä skarppausta. Joo, se virhe tuli tehty, mutta virheiden määrä on aina vakio. Se on vaan mihin ne ainakin kohdistuu. Mutta olisi se kiva, että olisi tosi ihan loppuun säästynyt tuo jännitys. Mutta Katjalla on tiukkaa, että tuleeko voittoa vai ei. Että ei ole sekään. Katja on 2. nyt. Erittäin hyvä, että ei noilla taidoilla voi voittaa. Ota realisimmat tavoitteet. Niin no ehkä sun ei kannattaisi ajatella mun taitojen voittamisen. Ehkä kannattaisi ensin keskittyä siihen omaan taitotasossa, kun se nyt ei kovin häävi sullakaan ole. Niin. Sullakin on aika paljon skarppaamista. Syksyllä alkaa Premier Fantasy-liiga ja sitten alkaa jääkiekkoliiga, niin koitat siellä sitten ottaa niin kuin jotain muita tavoitteita. Ei turha sun on meikäläis katsoa, kun se tarkoittaa vaan, että sä näet vaan jarrutusvalot ja takavalot, et muuta. Katja sanoi, että edelleen Jamal yritettiin ryöstää Jenkeissä ja nyt hän kotisakin yritti murtautua Espanjassa. Vähän ihmettelen kyllä, että hän nyt vielä niin rikas ole, jonkun Ronaldo vielä ymmärtäisi. Mutta se voi olla, että tuo Jamali on niin suosittu nyt, mutta kyllä tuo häiritsee pelaamista väkisinkin. Eli jumalauta, miettikö, kun sä oot jossain muualla pelaamassa, niin kotiin murtaudutaan ja sitten yritetään kidnappata ja muuta, niin kyllä toi vaikeuttaa pelin keskittymistä. Että kyllä tuo maailma on sairas paikka, ei voi muut sanoa. Joo, käypäs jos meidän kidnapataan. Niin, miettikää vähän, että pelaat jalkapalloa, niin, ja sitten nuori jätkä, niin kyllähän toi pääkoppaan vaikuttaa. Ja kyllähän noillakin muillakin varmaan Messeillä ja Ronaldolla on samanlaista, että turvamiehiä pitää olla joka paikassa ja pitää varoa jokaisen kanssa tekemisissä olemista, että kyllä tämä on niin sairas tämä maailma. Ihmiset vähän liikaa niin innostuu noita julkiksista, että tuollahan kun suomalaisia näyttelijöitäkin on ollut, niin jotkut fanit on niitä luullut, että ne on samoja henkilöitä kuin ne on siinä sarjassa. Ja tuo Juise Leskinenkin tänään tuli tuossa YouTube-aamusta, katoin hetken, niin oli Irvinin, Neil Harvik haastatteli Irvinin ja sitten Juiseen, niin Juise sanoi, että silläkin oli kerran yöllä, siellä oli porukkaa, tuli pihalle, joivat kaljaa siellä ja sitten huuteli nimikirjoitusta ja se sanoi, että painukaa helvettiin täältä ja eihän ne mihinkään lähtenyt, ne jäi sinne pihalle istumaan ja ryppäämään, kun ei saanut nimikirjoitusta. Juise Leskiselläkin oli tämä, miettikääpä. Ja olihan toi tämä laulaja, tämä Wikman,
Erika Wigman, niin se sanoi, että se käy kaupassa, niin sillä on huppu päässä. Se käy aurinkolla sitten huppu päässä, kun se käy kaupassa. Ei voi käydä normaalisti edes kaupassa, vaikka joku laulaja. Tai siis tuommoinen Euroviisuissa ollut. Katisat niin jo Salkkareiden Aaro, sillehän huudettiin kaikenlaista, kun sarjassa se on ihan kusipää. Jo en tiedä, mä en ole seurannut tuota Salkkareita, niin se ei ole vaan mun juttu. Se on enemmän tämmöiset aikalaisten juttu kuin mun. Mä en jaksa kyllä katsoa. Yhden jakson on kattonut silloin, kun Mario Krissi ja Heikkinen oli siinä sarjassa, niin sen mä oon kattonut, mutta en ole muuta. Se ei vaan ole, ei ole mun mielestä se on niin jotenkin huono, surkea sarja. Voi niitä iloja Dallasin aikoja. Dallasi, voi itse, se oli hyvä sarja. Kerpeensä, että Italiassa mafia jopa kiristää jalkapalloja, että muutama menettänyt jopa henkeensä. Niin varmaan joo, kyllä se semmoista on meno. Mutta Dallasi oli hyvä sarja, sitä tuli katsottu. Dynastia sitten taas ei enää ollutkaan niin hyvä. Pam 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 paameella laulu Jaakko Teppokin aikoina. Niin onhan Suomessa sitten kauniita ja rohkeita on naiset kattonut iät ja ajat. En mä tiedä, meneekö se sarja vielä. Kai se menee. Eli jotkut katsoo sitäkin. En mä oikein tiedä. Se on semmoinen tuijotussarja, että ne tuijottaa toisiaan. Ja on tuossa ranskalainen Labromi se sarjakin, niin mä oon muutaman jakson kattonut. Siellä on myös semmoista tuijotusta ennen kuin vaihtuu kuvakulma. Eli joku sanoo jotain, niin sitten tuijottaa hetken toisiaan. Että kaunis ja rohkeassahan se oli aika yleistä. Kerpeen Dallas on kyllä paras sanoen Kerpen. Katjassa Dallas ja Dynastia oli sen ajan sarjat, kyllähän niissä sattui ja tapahtui. Joo. Mun mielestä Dynastia oli vähän niin kuin semmoinen niin kuin P-sarja verrattuna tuohon Dallasiin. JR oli tiukka tyyppi. Sitten oli se Akuankka sillä vastustajana, mikä aina oli huono tuuri. Huomenta vaan Penakurri. Jokos Penakurri on toipunut Englannin tappiosta vai vieläkö sapettaa? Joo, sanotaan vielä tässä erittäin hyvin sanottu, kun se ajattelee näin, että mä otan niin tosissaan näitä juttuja, niin en mä todellakaan ota, että tämä on vaan tämmöistä niin kuin viihdettä, nämä jalkapallot ja muut, että periaatteessa se on sama, mikä siellä voittaa ja niin edespäin, mutta kunhan jatkopeleissä tulee jotain katsomisen arvoista. Kerpin on Cliff Barnes, joo, niin oli Cliffi. Penakurri sai Englanti mitä tilasi. Se on hyvä, se ei ole posti sitten toi jalkapallokisat. Postistahan ei saa aina mitä on tilannut. Voi olla, ettei saa mitään. Penakurri ne lopetti pelaamisen kesken. Juu, mä just sen saman arvion tässä alkulähetyksessä, että Englanti sai sen maarin ja lopetti pelaamisen. Ja se on kyllä outoa, että mitä se valmentaja on nyt oikein ajatellut. Ne usko siihen Englannin puolustuspeliin ja nehän otti lisää pitkiä pelaajia sinne. Ja kyllä Englannin olisi tuo pääpeli pitänyt viedä. Eli varsinkin se Argentiinan toinen maali, niin jos mietitte, että Englanti on vastustaja, niin miten sieltä voi välistä päästä pukkaamaan maaliin? Että kyllä jotain nyt siinä tehtiin aika pahasti väärin. Erittäin hyvin, että viihdettä tämä on minullekin, pientä kilpailua saa silti olla. Joo, mutta kilpailu pitäisi olla realistista, että en mä niin kuin sun kanssa kilpaile, mä yritän tuossa sarjassa kilpailla, pitää se muistaa aina. Mutta sitten jos mä olisin tuolla kärjessä, niin sitten kyllä Katjan kanssa kilpailisin, mutta tällä hetkellä en kilpaile, koska se on turhaa koska ei mulla ole mahdollisuuksia tuonne kärkeen. Katja on liian hyvä näissä peleissä, mutta me vielä nöyryytämme Katjaa. Uskon, että jääkiekossa nöyryytämme Katjan kyllä. Koska mä en ymmärrä jääkiekosta yhtään mitään, niin silloin mulla on hyvät valttikortit. Mä uskallan laittaa sinne mitä pelaajia, vaan kun mä en tiedä edes pelaajien nimiä.
Lotolla jääkiekkopeleihin. No Jokereita jonkun pelaajan on pakko laittaa, mutta mä en kyllä tiedä niin. Jokuhan sanoi, että muista joukkueesta oli haalittu Jokereihin, mutta mä en muista kyllä nimiä. Erittäin Englanti on huonompi, toiset sen tiesi jo ennen peliä ja toiset taas ei. No miten kävi se Espanja-Ranska-pelissä? Mulla on semmoinen tunne, että joku siellä sanoi, että Espanja voittaa, että Ranska ei pärjää. Jotenkin tämmöinen muistikuva, että joku näin sanoi, mutta saatan muistaa toki väärin. Mutta loppupelissä Espanja vie sen. Muista tämä nyt erittäin hyvin sanottu, että Espanja sen vie. Ja mä tuohon, mitä tulee tähän pronssipeliin, niin Ranska voittaa sen kyllä. 3-0, 3-1, 4-0, 4-1, sitä luokkaa on voitto. Eli Ranska ottaa nyt selvän voiton Englannista. Englantilaisilla on omalla tavallaan ne taas kerran vauhti loppu kesken, niin omalla tavallaan ne asenne on sitä luokkaa tuossa pelissä. Et englantilaiset nyt sikailee paljon. Kerppinen sanoi, että ette pärjää Katjalle, hän osaa käsitellä pelejä eri tavalla kuin te. Tässähän se Kerppinen onkin, kun Katja on tilastopelaaja ja mä oon tunnepelaaja. Tässä se ero huomaa just. Jos miettii sitä, että sen takia mä oon voittanut vakioveikkauksessa muutaman ison voiton, kun mä pelaan tunteella enkä tilastollisesti. Eli suurin osa mun peleistä menee aina pieleen, mutta joskus sitten osuu se, ja se on aina isompi voitto. Eli mä olen tunnepelaaja myöskin vakiossa. Eli mä pelaan silleen, että mitä musta tuntuu. Peräänkuuluisesti Englannissa ei tullut hulinoita. En tiedä kyllä yhtään, en ole katsonut uutisointia. Erittäin hyvä Kerppinen, näinhän se on, tässä olisi hyvä olla realisti. No en mä tiedä, sitten se jännitys menisi, jos kaikki katsoo vain tilastoja ja pelaa sen mukaan, niin meillä on sitten ihan samanlaiset joukkueet. Olihan tuossa Premier Fantasyssa, niin viime kaudella kaikki otti sen Hollandin kapteeniksi. Mä en ottanut periaatteessa, mulla oli Salahi. Niin se näkyy sitten lopputuloksessa, mutta kuitenkin mä pidin Salahia kapteeni. Mun mielestä ei ole mitään järkeä, jos pidetään kisat ja kaikki on samat pelaajat. Eli tässäkin Katja ei kertonut, kenet hän laittaa kapteeniksi. Ja Katja kyllä tietää, että minä en seuraa häntä siinä, mutta joku saattaa toki seurata. Ei sitä voi tietää. Koska sehän on varma nyt, jos miettii, että jos esimerkiksi Katja johtaa ja joku on häviöllä, niin ei siinä kannata missään tapauksessa samoja pelaajia laittaa, koska silloin he ei pysty saamaan millään tavalla kiinni. Eli siinä olisi, vai onko se salajuoni Katjalla semmoinen, että hän ei kerro, ketä hän laittaa, että joku ei osaa laittaa eri pelaajaa. Niin. Kyllähän me tiedetään, että Katja laittaa Messi ja erittäin hyvin sanottu Messi laittaa kapteeniksi. Kyllä me tämä nyt tiedetään jo kysymättäkin, että eikä siinä sen kummallista. Mutta joo, nämä on tämmöisiä. Omalla tavallaan ne on hyviä pelejä kyllä, kun ihan satavarmoja voittajia ei ole. Paitsi Espanja tietysti, mutta muuten. Peräkuuri sanoo, että pokerissakin pitää bluffata. Joo, se on totta jo. Mä en oikein osaa, mä oon liian tämmöinen avoin näissä peleissä. Erittäin hyvin sanottu, kyllä epäili, että mä bluffaan, mutta mä en ole semmoinen tyyppi, että tämmöisissä bluffailee. Mä oon liiankin rehellinen näissä. Mutta jos puhutaan sitä, että minkä mä laitan nyt kapteeniksi, mä en kyllä suoraan sanoen vielä tiedä. Mä mietin vielä, mikä olisi paras vaihtoehto. Mä en ole vielä seurannut tuota kokoonpanoakaan. Mulla on se villikortti käytössä. Ja voin sanoa kyllä, että Espanjan pelaajia tulee joukkueeseen. Sen voin sanoa. Mutta montako, sitä en tiedä. Mut Messi ei tule minun joukkueeseen. Se ei vaan taitotasoihin riitä. Uskotko erittäin hyvin sanottu, että me jätän Messin pois kokoonpanosta? Erittäin hyvin sanottu uskoo. Okei.
Kerppeli, sä oot laminaatti Jamalle laitat, se näkyy tänne asti. Erittäin hyvä saat ja tiedän syynkin, okei. Okay. Liittyykö Ronaldoon jotenkin? Joo. Niin. Mä en ole vielä tehnyt päätöstä, kenet mä laitan kapteeniksi. Se on niin kuin rehellinen totuus. Mä en ole vielä tehnyt päätöstä. Mä en ole vielä katsonut edes tuota pelisysteemiä. Se ratkeaa varmaan tämän lähetyksen jälkeen. Mä teen nopeat siirtoni. Katja sanoi, että tässä potkupallopeleissä ei voi huijata ja ellei tunne kaikkia pelaajia ja rahat siihen niiden lahjoamiseen. Ei pystyä kuin elosmaski. Joo, eikä se huijaamiskysymys ole, jos tilastoja tutkii, eikä se siinä kyse huijaamisesta. Mutta se on sama kuin tuossa vakioveikkauksessa, jotkut tutkii tarkkaan tilastoja. Mä pelaan kyllä aika tunnepohjaisesti, että se on vaan näin. Eli mä muistan silloin aikoinaan, kun mä sain sen ison voiton vakioveikkauksessa 100 tonnia, niin se on kyllä totta, että silloin mä tein tilastoja, seurasin joukkueiden kulkua ja niin edespäin. Eli omalla tavalla mä käytin hirveästi aikaa silloin jalkapallon seuraamisen englantilaisen. Mä tiesin kaikki joukkueet 4. divisioonaan saakka Englannissa ja suurin piirtein sijoitukset ja niin edespäin. Ja sitten mä tein semmoisia vielä kokeellisia pelejä. Mä en oikein tässä viitti selittää, mitä mä tein. Se oli aika oman takeista, mutta kuitenkin se johti siihen, että mä sain sitten sen 13 oikein vakiossa. Ensimmäisen kerran tuli silloin se 13 oikein. Ja Ja se antoi markkoina vähän yli 100 000 markkaa. Eli 432 harava oli silloin käytössä. Ja siinäkin mä laitoin sille, niin kuin jotkut ottelut, mikä oli joku suosikki, mä panin yksisesti 2 kylmästi ne, koska mä katsoin niitä aikaisempia pelejä, tilastoja ja muita, niin totesin, että tämmöisissä peleissä on se mahdollisuus saada isompi voitto, ja niinhän siinä kävi sitten. Mutta rehellisesti en mä itsekään uskonut, että osuu. Niin mä muistan, kun mä katsoin, kun mä tulin yllätyksessä, oli silloin ravintolassa, ja tulin sieltä sitten ja tarkastin sitä pelilappua teksti TV:stä, ja mä katsoin sitä, että 432 Harama vakioveikkaus kuponki, ja kaikki kohteet on oikein. Mutta se oli -1 harava, niin mä tietysti oletin, että siinä on varmaan se 12 oikein, tuskin on 13. Ja mulla oli sitten semmoisia vanhanmallisia, kun muistatte, oli niitä lipuskoit, missä oli harava kaavakkeet. Niin mä sieltä tutkin sit sitä riviä ja katsoin, että jumalauta, tässähän osuu kaikki kohdalleen. Mutta sen verran mä epäilin silti, kun musta tuntui vähän oudolta, että mulla osuu 13 oikein vakios ja oli vielä iso potti. Niin mä epäilin, että ei voi pitää, joku tässä nyt ei täsmää. Ja mä soitin sitten maanantaina Veikkaukseen ja kerroin tämän pelikuponkin numeron. Ja silloin oli vielä semmoinen vanhanmallinen pelikuponki, missä oli se paperi siinä välissä, että se niin kuin tallentui siihen alempaan paperiin. Soitin sitten Veikkaukseen ja sanoin sen, niin hetken hiljaisuuden jälkeen, että tämä virkailija sanoi sieltä, että joo, on sulla 13 oikein, onneksi olkoon. Sitten mä kysyin vaan, että milloin se tulee, niin oliko se nyt 6 viikon karenssia ja jälkeen se tuli sitten. Tuli suoraan pankkitilille. Et kyllä se oli ihmeellistä, jumalauta, kun mä en olisi uskonut sitäkään vielä, vaikka mä sain sen voiton. Niin se, että se tulee pankkitilille niksnaksi, niin en uskonut sitäkään, mutta sitten mä kävin tarkistamassa sen ja kyllä se sinne oli tullut. Tuntui kyllä ihmeelliseltä. Sitten mä kävin tuolla Helsingin keskustassa, mulla oli STS-pankkiin lainaa ja muuta, niin kävin maksamaan pois. Mitä ääneen tapahtuu? Ei tässä mitään tapahtunut. Mua varmaan aivasti, niin se ottiko se siitä sen sitten. Kerppeli, se on hieno tilanne, voin vain kuvitella. Joo, kyllä. Ja outo tilanne.
Mutta mäkin pelasin silloin omalla taktiikalla ja pitkän aikaa tein sitä ja huonolla menestyksellä. Välillä oli vain 7 oikein ja 6 oikein ja sitten olikin 1, 2. No ensin siinä oli kyllä 12 oikein edelliseen kierrokseen, mutta sitten oli tuo 13 oikein. Ja sen jälkeen pelit menikin sitten ihan persettä tietysti. Kaiken aivastuksesta meni ääni hetkeksi sekaisin, joo, niin. Mutta mielenkiintoinen juttu sekin oli. Ja kyllä mä muistan, mullekin moni sanoi, että kun sä teet tommosia rivejä, niin et sä ikinä kyllä voita. Jos erittäin hyvin sanottikin, jos nähnyt mun rivit, niin se olisi sanonut, että ei noilla kyllä ikinä voita tommosilla lapuilla. Mutta niin vaan tuli voitto. Ja kyllä mä uskon siihenkin nyt lauantai vakiosta taas mä lähden tekemään oman takeisen rivin, niin katsotaan nyt. Onko siinä taas 6 vai 7 oikein. Mutta hyvässä lykyssä se pärähtää sitten osumaan ja se on siinä sitten. Toisaalta mä en nykypäivänä tiedä jos saisi tuommoisen ison voiton, niin mitä sitä sitten käytännössä teki, kun en mä niinku rilluttelekaan nykyisin ollenkaan, enkä käytä alkoholia ja niin edespäin, niin en mä oikein tiedä, mulla ei ole tarvetta vaihtaa autoakaan ja en oikein osaa sanoa, muuttaisiko se enää yhtään mitään. Mä oon katsonut, kun joskus joku voittaa, niin kuin vanhempi ihminenkin voittaa lotossa päävoiton, niin ei se muuta niitä elämää oikeastaan mitenkään, jos ei. Nuorempana se muuttaa kyllä, mutta vanhempana ei se oikeastaan vaikuta mihinkään. Se on vaan näin. Jos muuten perusasiat on kunnossa, niin ei se niin kuin vaikuta oikeastaan mihinkään. Tuleeko sitä vaan vielä pihimmäksi, ei mihinkään laittaa sitä rahaa, en tiedä. Ja mä en sano, että hyvän tekeväisyyteen annan, koska ongelma on siinä, jos joku pelaa lottoa tai jotain, niin se sanoo sillä tavalla, että jos voitan ison, niin annan osan hyvän tekeväisyyteen. Kun ne kuvittelee, että siellä on ylempänä joku taho, mikä kuuntelee, kun ne lupaa antaa hyvän tekeväisyyteen, niin sitten ne antaa sille sen voiton. Ja se ei kyllä toimi niin. Erittäin hyvä, että Espanja ostaisi kakkoskodin. En mä usko siihenkään. Mun mielestä Espanja on hyvä, kun siellä käy matkailemaan. Mulla oli tarkoitus tai meillä, että me muutetaan Espanjaa, mutta kun siellä kävi sitten useamman kerran ja kävi katsoa ne paikat, niin huomasi sen, että ei se välttämättä ole se paikka, missä haluaa olla. Että kyllä mieluummin sinne matkustaa ja lomailee ja Suomessa on sitten kämppä, niin se on se järkevämpi ratkaisu. Eli kyllähän Suomi on siis kesällä varsinkin helvetin hyvä maa. Ja sitten tietysti kun olisi enemmän rahaa, niin voisi käydä talvisiin Espanjassa, erittäin hyvin sanottu. Mutta ei sieltä, mä en ymmärrä, miksi sieltä ostetaan kakkoskotia. Jos joku maksaa vaikka 200 000 jossain Espanjassa. Mäkin olen katsonut niitä paikkoja, mihin ne on, niin siinä junaradan varressa, niin siinä on semmoisia vuoria ja siihen rakennetaan uusia taloja. Ei siinä oikeastaan mitään palveluita ja kauheat mäet käveltävää ja silti ne ostaa sieltä kämpän, niin en mä oikein tiedä. En mä oikein tiedä. Joku ostaa sen takia, että on se merinäkymä, mutta mehän voidaan ostaa semmoinen tapetti Temusta, missä on merinäkymä. Ja nythän on semmoisia niin kuin taulujakin, mitkä on liikkuvia saa seinälle, niin tuo merinäkymä on mun mielestä täysin yliarvostettu. Eli jos katsotaan jotain asunto-ohjelmaa, niin sieltä jostain nurkasta, jos katsoo, niin saattaa vähän merta nähdä, niin hinta nousee kämpällä, niin en mä jumalaut sitä kyllä ymmärrä. Eikö se ole parempi, että on meren lähellä, että pääsee kävelemään sinne ja katsoo merta, jos haluaa? Että miksi se pitäisi kämpästä nähdä? Mä en osaa sanoa. En mä ainakaan haluaisi nähdä. Haluaisiko Katja nähdä merta ikkunasta? Tai erittäin hyvin sanottu. En mä kyllä koe siihen tarvetta. Se voi olla, että joku merimies tai semmoinen voi haluta nähdä, mutta en mä tiedä, miksi tavallinen ihminen haluaisi nähdä merta. En mä oikein tiedä. Kerppänisen projektori meni hankintaan Copacabana maisemilla. Niin, aivan. Erittäin hyvä, että olisi meri kiva näky. Miksi olisi? Istuisitko se ikkunassa ja tuijottaisit sinne aamusta iltaan vai mikä siinä olisi se juttu? Sekin on vähän tuollainen merinäköala, kun sitä hetken näkee siinä ja sitten sitä tekee muita. Sen unohtaa, että
Se on vähän sama kuin kämpässäkin on ikkunan näkymä, niin montako kertaa siinä tulee istuttu ja tuijotettu ulos. Jos ei kyttää naapureita, niin ei kyllä tule. Eli alussa se tuntuu, että kiva tämmöinen näkymä, mutta se unohtuu sitten, että on. No toki sitten tulee joku kylään, niin sille voi sanoa, että katsoppa mikä näkymä täällä on, mutta kannattaako siitä maksaa? Körppenin mielestä merimaisema rauhoittaa. No en tiedä, mikä siinä sitten rauhoittava vaikutus on. Erittäin hyvin sanottiin, joisi aamukahvit katsellen merelle. Joo. Mä en koe kyllä siinä mitään ihmeellistä. Mutta periaatteessa Kerppeni lähti projektori ostamaan, niin mietipä Kerppeni, kun sä ostat tuommoisen projektin ja projektoria ja pistät siihen baarin näkymään, niin sä voit istuskella siinä ja voit kuvitella olevasi baarissa, niin ei tarvitse mihinkään lähteä. Otat vielä semmoisen projektorin, semmoisen ohjelman, mikä Baarimikko sanoi, että nyt Kerppeni riittää, lähde kalppimaan nukkumaan siitä. Niin. Peräkuudessa konjakki rauhoittaa myös etenkin kaikkia ihmisiä. Tarkoitatko se konjakkia vai? Katja veikkaa, että runnari voisi ainakin matkustella eri maissa, en usko, että muuttaisi mihinkään Suomessa. No Katja, ei pidä paikkaansa toi asia. Eli jos mä matkustan, niin mä matkustan Espanjaan, ei mulla ole mitään tarvetta muihin. Mä oon käynyt aika monessa maassa ja kyllä se Espanja on paras matkustuspaikka. Ei mulla ole mitään tarvetta muissa. Mä oon käynyt Eiffel-tornissakin. Ja Englantiin ei menisi rahastakaan ja niin edespäin. Et ei mulla ole tarvetta oikeastaan matkustaa. Aasiaan en mene. Eli mä oon jo Turkit ja Keski-Euroopat ja nämä käynyt ja niin edespäin. Ei ole mitään tarvetta. Ei siellä mitään sen kummempaa ole. Eri kieltä vaan haplataan siellä, mutta Espanja mä toki matkustan. Espanja on hyvä matkustusmaa. Se on niin kuin bueno kaiken kaikkiaan. Se on paras mun mielestä. Ja mulle ehkä ainut, mihin mä viittisin lähteä, jos mä ulkomaille lähden. Että vaikka olisi ilmaismatka Italiaan, en lähtisi. Mietipä Katja sitä. Joku maksaisi mulle ilmaiseksi 2 viikon matkan Italiaan täyshoidolla, niin en lähtisi. Mä en tiedä, miksi mä sinne lähtisin. Voin mä syödä kotonakin. Ja sama joku Thaimaa, niin vaikka joku maksaisi 2 viikon matkan ja ruuat, niin en lähtisi Thaimaassa. Se vaan on näin. Mä oon käynyt Portugalissa ja Portugali ei nyt Espanjasta hirveästi eroa, mutta siinä on se yksi mutta, että se on vähän niin kuin Suomi ja Eesti toi Espanja ja Portugali. Et jos Suomesta menee Eestiin, niin se on vähän niin kuin Espanjasta menisi Portugaliin. Et kieli on pikkasen erilainen ja palvelut on vähän huonommat, mutta en mä Portugalissa, niin kuin, miksi mä menisin sinne? Espanjassa löytyy se kaikki, mitä tarvii. Siellä on sujuva kieli, mä oon jo oppinut jonkun verran ja ruokailut ja muut. Pajallaan täytyy kokeilla joku kerta siellä ja muuten. Siellä on helppo matkustella ja niin edespäin. Katja, sä oot Kroatiaa moni kehu. No niin, no nämä on näitä, mitä kukakin kehuu, mutta ei mua kiinnosta. Vaikka Katja saisi viikon matkan täyshoidolla, niin en lähtisi Kroatiaan. Eli näin se on, että mua olisi vaikea saada lähteä mihinkään muualle oikeastaan kuin Espanjaan. Ja todella vaikea. En mä ole tuolla Eestiskään enää käynyt, en mä huita yhtään sinne mennä. Mitä helvettiä sielläkin tekee? Laivalla toki on hyvä se aamupala, mutta siihen se jääkin. Kerppensot ei kiinnosta Thaimaa kyllä kanssa tippaakaan, tulee heti ikävät mielikuvat mieleen. Niin mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mun mielestä niin Thaimaassa jos miettii, niin se kuumuus ja mitä mä siellä tekisin, kun en mä mitään taidetta kattele ja niin edespäin, niin mulla ei oikein mitään ideaa, mitä mä siellä tekisin. Eli mulle siellä ainakin on liian kuuma, mutta jotkut toki tykkää. Nämä on yksilöllisiä juttuja. Mä muistan entisaikaan, kun se oli ainut maa, mihin oikeastaan pääsin, oli Ruotsi ja sinne mentiin lautalla. Ja kyllä nekin reissut, kun tuli käytyä, niin äkkiä, että ei siellä Ruotsissakaan se kummallisempaa ole. Eli ei siinä nyt paljon eroa siinä Ruotsissakaan Suomessa loppupeleissä.
Se voi olla, että Helsinki on nykypäivänä jopa kiinnostavampi paikka kuin esimerkiksi Tukholma, mikä ennen oli kyllä toistepäin. Mutta jos miettii sitäkin Tukholmaa, mitä siellä nyt oli? Laivalla mentiin satamaan, haettiin se viinapullo ja sitten käytiin jossain tunnelpaanassa matkustaa sillä ja mentiin keskustaan ja sitten käytiin jossain paikassa syömässä ja ottamassa kaljaa ja sitten takaisin laivaa. Et en mä oikein tiedä mikä siellä on. No siellähän puhuttiin ruottia tietysti, sehän siellä oli. Toki Suomeenkin kuuli, niin kuin esimerkiksi Fuengiroa kun menee, niin ei pysty yhtään katukävelyä tekemään, ettei Suomeen kuule. Että kyllä mä sanoisin, että Fuengirolla on Suomen suurimpia kaupunkeja, voisi sanoa näin kyllä. Täällä monikin on miettinyt sitä, että jos on Espanjaa, ettei me Espanjaa, niin Fuengirola kun menee, siellä ei kyllä tarvitse Espanjaa osata. Siellä pärjää ihan suomen kielellä. Suomalaisia kauppojakin, siellä on ainakin 3 tai 4 Fukessa, voi olla enemmänkin. Ja tuossa kun oli tuo johtajan matkassa, oli tuolla Espanjassa, sillä oli omat eväät mukana, hernessekko, soppaa ja ruisleipää. Ja sitten se löysi niitä suomikauppoja, mutta se ei käynyt siinä parhaassa suomikaupassa, mikä mulla on videokin. Se on kyllä hyvä suomikauppa ja aika edullinen mun mielestä. Jos tarvii. Siellähän on mummolasta suomalaista pullaa ja leipää, ruisleipää ja niin edespäin. Että ei Fuengirossa, Los Policesis varsinkaan ei tarvitse kyllä osata Espanjaa yhtään. Siellä saa ruuat ja lääkärin hoidot ja kaikki. Kerpensä Suomen Lappi, Norjan Lappi, Alaska kesällä, sinne mun kaipuu on. Joo, sä tykkäät kylmästä, mä en tykkää kyllä. Mä oon käynyt Lapissakin kesällä ja huono kokemus oli tuo Enontekiö. Hyttysi oli niin helvetisti, vai siellähän on sääskiä, mutta kuitenkin. Eli jos erittäin hyvin sanottu, jos voittaisi tai kun voittaa, miten voi sanoa vakioveikkauksessa, niin kyllä mä sanoisin näin, että mä tekisin sillä tavalla, että me oltaisiin kesät Suomessa ja talvet Espanjassa, se olisi ehkä se juttu. Mutta en mä missään takaisin mitään kämppää sieltä ostaisi, koska mä kyllästyisin aika äkkiä. Et noissakin, mitä me käyttiin, niin me mietittiin, että ekana se tuntuu kivalta, tässä on ja mutta sitten kun sä kävelet ne kadut muutaman kerran, niin ne tylsistyttää. Eli on se vaan niin. Eli sitten tietysti, jos on paljon rahaa, niin tietysti on paremmat paikat, mutta tuommoinen perusmatkustaminen, niin paikat on tylsiä, että silloin sitä tähdätään siihen auringonottoon ja kuntosaliin ja ruokaan, tämmöisiä juttuja. Entisaikahan mentiin esimerkiksi matkalle, niin sieltä laitettiin valokuvia, otettiin ja sitten albumi, missä vieraat tuli kylään, niin pakko syötettiin albumin nenä ja kahvia, että kattokaa, se oltiin tuolla. Ja silti ne oli aina niitä samoja. Nytkin kun ihmiset on reissussa, niin mitä ne laittaa Facebookiin? Rantakuvan ja ruokakuvan ja siinä se melkein on. Pitää vaan päästä kertoon, että olin täällä. Se matka on se tärkein, ei itse matkan kohde. Mutta ei kai siinä mitään. Jotkuhan kehuu paljon Suomeakin matkakohtaan. On vaikea sanoa turistin näkökulmasta, että miten se on. Kyllä varmaan tuo Helsinki on kyllä ihan hyvä turistille, mä sanoisin näin. Periaatteessa kun mä olin viimeksi Helsingissä, mä kävin Korkeasaaressa ja ajoin niillä ratikoilla, tai kävin kuvaan niitä ratikoita, niin no ajoinhan mä siellä koffiratikalla, niin kyllä mä periaatteessa olin turistina Helsingissä. Vaikka olen asunut Helsingissä ja nuoruuteni viettänyt siellä Helsingissä pyörännyt, niin kyllä mä voisin sanoa, kun vuosikymmenten jälkeen sinne menin, niin mä olin turistina Helsingissä. Ei toki ne jotain vanhoja rakennuksia siellä vielä oli, mutta olihan se niin kuin ilmapiiri muuttunut täysin. Se oli eri kaupunki, mitä se oli silloin, kun mä asuin siellä 80-luvulla. Niin Helsinki oli täysin eri kaupunki nyt, kun mä kävin siellä. Että se on muuttunut. Se on ehkä enemmän nyt semmoinen keski-eurooppalaisen kaupunki, mitä se oli silloin aikoina. Ja olihan se hienoa 70-luvullakin toi Helsinki, kun oli niitä näyteikkunoita.
Ajatar oli foorumissa ja tai muista milloin foorumi muuten tuli. Ei se ihan sitä. Siellä Makkaratalossa oli näyteikkunoita, missä pystyi ihailemaan turkkeja ja kenkiä. Ja Stockmannilla oli se jouluikkuna aina joulusiin. Kerppeensä täkkiä sielläkin aikaksi pitkäksi tulee. Niin, kai se on joka paikassa. Sehän riippuu, että mitä tekee ja harrastaa. Katja, sä oot vai keski-eurooppalaistunut, mulla on vertaus jonkin muuhun maanosaan, mutta antaa sen olla. Se riippuu, Katja, missä päin sä liikut tietysti. Onhan Katja Ranskakin Keski-Eurooppa, onko sä unohtanut? Oho. Älä nyt vielä erittäin hyvin sanottu vielä Argentiina. Nythän meillä on ensin tämä Ranska ja Englanti selvitettävänä. Sitten tehdään varmaan lähetys odottelu tosta matsista, että se vouhottaminen ei vielä kannata aloittaa. Emeli tulee paikalle, niin Emelihän kertoo edellisistä MM-kisoista tarinaa ja sä oot nyt jo tulevissa peleissä. Et mennään nyt päivä kerrallaan vaan. Eli yksi peli kerrallaan. Katja sanoo, no sitten siltä kantilta voidaan sitä vertaa sitten Ruotsiin, Saksaan ja Ranskaan. Niin, Ruotsi toki ei ole Keski-Eurooppaa, mutta kuitenkin joo. Ja viimeksi mä kävin Saksassa, kun mä muualla Bremenissä tuli käytyä. Et kyllähän noita Keski-Eurooppa, tai siis on näitä maita käyty jonkun verran, että Kreikka, Turkki, Saksa, Ranska, Espanja, Portugali ja Kypros. Et kyllä mä aika monessa maassa on näistä käynyt kuitenkin. Olikohan vielä joku muu? Missä Katja olet käynyt muuten ulkomailla? Vai onko sä ihan vaan Suomi-henkilö? Onko se käynyt ulkomailla? Ruotsia ei lasketa ulkomailla. Ai niin, olen Norjassa asunutkin joskus aikoinaan, joo. Meillä on tuo Timpuri töissä Norjassa. Onko Timpuri muuten vielä töissä Norjassa? Itse kun mä en huomannut kysyä sieltä, kun se kävi, että vieläkö se on Norjassa hommissa. Sehän oli ainakin muutama viikon ja sitten se oli joku loma tossa, mutta onko se palannut takaisin Norjaan? Jos Timpuri olet siellä taustalla, niin joko olet mennyt Norjaan takaisin hommiin? Meillä oli sitä hintakinaa vaan tosta, tai nyt Kiina ollut, siis Norjahan on kalliimpi maa, mutta kuitenkin Timpuri oli eri mieltä, mutta nämä on näitä. Katja, sä oot Viro, Norja, Ruotsi, Tanska, Italia, Kreikka ja eniten Bulgariassa. Viro ei lasketa ulkomaissa, eikä Ruotsi ja Norja, eikä Tanskaakaan. No Italiassa ja Kreikassa ja Bulgariassa 3 löytyi Katjalta. Ei Pohjoismaita oikein voi laskea ulkomaiksi, ne on niin samanlaisia. Katja sanoi, että Timpuri taisi olla tällä hetkellä Suomessa lomalla. No eikä se enää voi lomalla olla. Enemmän muutama viikon töissä ja sitten kuukauden lomalla. Niin mikä toi tuommoinen työpaikka nyt sitten on? Timpuri, tulepa selvintä.
Katja sanoo, että Viro on Etelä-Helsinki. Ja onko Helsinki Pohjois-Viroa, hei? Ainakin rakennustyömaalla, kun käy, niin Helsinki on kyllä Pohjois-Viroa. Joo, en tiedä. Mä oon itse ollut jo Norjassa ja nehän oli semmosia, että siellä tehtiin niin pitkiä päiviä ja sitten oli joku loma siihen väliin, mutta joku viikon loma vaikka ja sitten takaisin. Mutta kyllä tolleen, kun on esimerkiksi Norjassa töissä, niin kyllä se raha sitten kuluu paljon hätäisemmin. Vaikka siellä on isommat palkat, mutta ne kulut on paljon isommat ja niin edespäin. Että ei siitä kyllä talteen jää, mä sanoisin näin. Tai sitten siellä täytyisi olla niin kauan. Sinne pitäisi kyllä melkein muuttaa sitten, eikä käydä noita. Ne on kalliita nämä matkustukset kuitenkin. Siinä on kuluja tulee niin paljon. Kokemuksesta voin sanoa, että kyllä siellä kun oli Norjassa, niin kyllä periaatteessa sitten kun kävi koneella Helsingissä ja takaisin, niin ne matkat kulutti niin paljon, että ei siitä jäänyt mitään. Sitten piti taas nöyränä nälässä mennä töissä, kun ei ollut rahat, oli törsätty niin sanotusti. Mutta miettikää vaan siihen aikaan, kun olisi jäänyt sinne, jos vuokrakämppä siellä jos asunut, niin nyt olisi kyllä rikas ihminen, että kyllä niin iso palkka oli siellä silloin. Vonhana sä oot Manu-peli lauantaina Stadikalla. Ketäs vastaan Manu pelaa? Sehän on P-joukkue tietysti, että kyllähän nämä suuri osa noin Manun pelaajistakin on varmaan tuo kisoja katsomassa. Ja osa niistä, oliko Englannin joukkueessa muuten Manun pelaajia? Mä viitin tekoälty, jos kysyä, se on tänään ollut kyllä meni metsästä toi tekoäly, että se on aina vastaan nyt väärin. Sieltä ei varmaan viitti totakaan asiaa kysynyt. Tänään annetaanko se huilata tänään? Kerppeni, mitä on mieltä, että annetaan tekoäly huilata tänään? Se joutui eilen niin koville, niin pitäisikö sen antaa huilata? Se on ihan sekaisin heti aamusta toi tekoäly. Tuli kyllä niin huonosti nukuttua nyt, tuli niin huonosti nukuttua, että kuntosalille pitäisi mennä nyt. Ja nyt se on vähän semmoinen, että pitäisi mennä. Mennään vähän päätäkin särkeä, niin saa nyt nähdä siitä. Onhan saat joku Wexham. Jaa. Kerppensä ei anneta. Niin. Joo, no minkähän takia ne tulee Stadikalle pelaa, Manu ja Wexham? No joo. En tiedä kyllä. Ja ketä se kiinnostaa? Tietysti Manchesterin pelaajia, mutta paljonko noita Suomesta on Wrexhamin kannattajia? No kai niitä löytyy. Kirppesät hellepäivä tulossa. Joo, tällä hetkellä on 20 astetta ja aurinkoista. Se on aika hyvin näin aamusta. Joo, tänään tulee hellettä ja sitten sen jälkeen tulee tietysti jossain vaiheessa ukkoset. Aika lämmintä on tänään kyllä, joo. Ja missään tapauksessa ei valita, nämä on ihan meikäläisen kelejä nämä. Huomenna näyttäisi 2-6, mutta sitten tulee vesisate viikonloppuna. Joo.
Perjantaina 2.5 näyttää, eli helleraja rikkoutuu. Lauantaina sitten niin runsasta sadetta 4 aikaa ja sunnuntaina 100 ja maanantaina 100. No joo. Katja sanoi, että Maikkari uutisissa oli, että kohta taas hukutaan vedenpaisumukseen. Eivät muista, koska on 3-numeroisia sadelukuja ollut. Onhan noita rankkasateita ollut Suomessa. Iät ja ajat. Kärppensät Joel Harkimo on yrittänyt niitä saada tänne viimeiset 5 vuotta, siksi nyt tulee, kun korona esti viimeksi. Okei. Joo, nyt on kauheat helteet ja sekin hukutaan veteen, että kyllä tämä elämä on vaikeaa. Vettä ja lämmintä, mutta on iät ja ajat ollut. Että kyllä mä muistan semmosiakin, mä muistan kerran kesälläkin, kun mentiin oikeasti semmoisen yhden paikan ohitse ravintolaan, niin paljon tuli vettä, että oli niin kuin ihan polviin asti, että ympäri märät oli jalat. Eli oli pakko vaan mennä, kun tiet oli ihan veden peitossa. Ja tämä on sieltä 90-luvulta joskus, se oli kauhean rankkasade silloin, että tosiaan tiet ja polut tulvi ja kengät oli märät, että ravintola meni, niin piti kaataa kengät tyhjäksi vedestä, että niin paljon tuli. Mutta sitä ei silloin uutisoitu, että ilmasto on räjähtänyt, se oli vain rankka sade. Katja sanoi, että tältä näyttää, että tiistaina tulisi 24 milliä, ei siihen nyt vielä voi hukkua. Niin. 2,4 senttiä, no onhan se nyt jonkunlainen. Mutta täällä näyttää niin kuin sademäärä 1,1 milliä olisi lauantai ja sunnuntaina 1,7. Niin millimetriä joo. Mutta tietysti kasautuu, niin tuleehan siitä sitten paljon. Ei tämäkään pääse kuin 1,3 parhaimmillaan. Joo. Katsotaan, mitä tämä näyttää tälle, jos katsoo. Lauantaina, ei siellä nyt hirveästi tule kyllä Kirkkonummella. Mitäs tämä nyt näyttää? Vuorokauden sademäärä on 5,2 milliä lauantaina, sunnuntaina. Eli sä laitat 24 milliä, tarkoitat varmaan 2,4 milliä, eikö vaan? Eikö tiistaina tulee 24,4 vuorokauden? Kyllä, olette oikeassa kai. Joo, vuorokauden sademäärät. Torstaina 0, perjantaina 0, lauantaina 3,1, sunnuntai 5,2, maanantaina 8,3, 24,4. Se on kyllä ihan kyllä se on jo ihan kunnon sade. Katsotaan mitä Nashvillessä on. 6 milliä lauantaina, sunnuntai 6,4, 3,9 maanantaina, tiistaina 16,9. Ei pärjää Kirkkonummelle kyllä nyt.
Kaatina Kerppeni joo ulos, että lippujen hinta ei tiputeta. Kaatina olisi voinut tuohon laittaa vertaus, paljon siellä Somerolla tuli viime sunnuntaista vettä, kun siellä tie huuhtoutuu jokeen. Pystyisiköhän tuosta taaksepäin katsomaan? Mikäs päivä se oli nyt toi viime sunnuntai? Mikä päivä se nyt on? 12 päivä. Sademäärä Somerolla. 12.7.2026. Niin Somerolla oli, että poikkeuksen suuri olisi tuhoisa rankkasademäärä, minkä vuoksi tarkkaa virallista millimi lukeva paikalliselta havaintonsa ei ole vielä vahvistettu. Vertailun vuoksi samana päivänä Varsinais-Suomen ja Lounais-Suomen alueelta mitattiin jopa 37-62 mm vuorokausisademäärä. No täällä on taulukkotilassa Somero-Salkola. Eli huhtikuu-heinäkuu 26, 7,4 on kokonaismäärä. Ei täällä näy tästä ainakaan mitään taulukkotilasta. Kesäkuussa on 50,4 maksimimäärä. Heinäkuuta ei näy. Mutta onhan tää 100kin kuukaudessa. Joo, ei sitä nyt pysty katsoa kyllä. Täällä lukee, että Somerolla satoi sunnuntain aikana arviolta yli 100 millimetriä vettä. Ja siinä oli se, että ne tuli niin lyhyessä ajassa jo. Joo, ei tuo 24 sitten ole kovinkaan kummonen. Katsotaan, että joo, 100 millimetriä alkaa ollakin, jos se tulee muutamassa tunnissa. Joo, sehän siinä on se aikaikkuna. Siellä taisi olla vain 3,1 tunti ennuste, eli ei siinä on vielä pitkä matka tonne. Muistakaa arvoisat katsojat yläpeukku, että saadaan 10 yläpeukkua. Tällä hetkellä on 9. Kiitos kuitenkin tästä 9, mutta kyllä sen 10 voisi vielä ottaa haltuun tässä lähetyksen aikana. Joo, no sademäärät, että tunnissa kun tulee, niin se jos 100 miljoonaa on se kyllä paljon. Eli jos Kirkkonummo tulee päivän aikana 24, niin en mä tiedä, onko se, ei sen kauhean rankkasade vielä. Mutta Kate eli Maikkari samaa liioittelua kuin näiden kärventyvien lämpötilojen kanssa. Kyllä vaan, näinhän se on. Ja taas kiinnitin huomiota, kun kävin tuossa liikenteessä, niin iltapäivälehdissä on taas sairauksia, että miten niin vaarallista elämä on. Että Iltalehden noin lööpit on pelkkää sairautta. Joskus välisentään sotaa, mutta pääosin se on sairauksista kertomus koko kesän. Eli ihmiset on lomalla, nauttii vapaa-ajasta, töistä ehkä lomalla, aurinko paistaa, niin varoitetaan, että on niin kuumaa ja sataa vettä ja terveys on vaikeuksissa koko ajan. Koko ajan jostain sydänvaivoista ja muista vouhotetaan iltapäivälehdissä, niin on se ihme, ei se ole ihme, että ihmiset on niin ressaantuneita. Eli kun työelämä ressaa jo sinänsä,
sit sä lähdet hyvin ansaitulle lomalle, niin ei tarvitse kaupassa käydä ja osuu katseet lööppeihin, niin siellä on terveysmurheita ja sotaa, lämpöhellettä ja rankkasadetta. Että siinä miettii ihminen, kun se on töistä lähtenyt lomalle, että mitenhän se selvii hengissä tämän loman ajan, pääsee takaisin töihin ressaamaan. Kyllä nämä on perseestä nämä lehdet. Ei ole mitään iloista sanomaa. Nythän olisi pitänyt hehkuttaa sitä, kun oli uudet tangokuninkaalliset, niin viikko varsinkin olisi pitänyt hehkuttaa. Vähintään viikko. Mutta joo, ihmisiä pidetään koko ajan pelossa ja se on varmaan yksi tapa hallita myöskin. Eli siitä turvallisesta elämästä ei lähdetä mellakoimaan ja muualle, koska sitten voi kaikki kaatua, näin se menee. No niin, tulihan se 10. yläpeukku, kiitos paljon, 10. Katja sanoi niin ja ajattele mitä toi tekee lapsille ja nuorille. Voidaan todeta, että paskaa taas jauhat lehdissä. Meidänkin aikana ainakin 2 maailmanloppua on pitänyt tulla. Niin riittääkö se 2? Sehän oli jo silloin noottikriisin jälkeistä aikaa. 60-luvullahan pelättiin Venäjää kyllä koko ajan. Eli mä muistan, kun mä ajoin pyörällä ja mä hoin siinä, kun se meni ketjujen yli, että Nikita Rutschev. Ja äiti tuli sanoa, että se ei saa tolleen hokea, että ne tulee Venäjältä hakemaan, jos tuommoista hokee. Hämmöinen muistikuva lapsuudesta. 60-luvulta, eli kyllä sitä Venäjää varoittiin silloin, että se oli se suurin ressi, oli kai se Venäjä. Ja sitten toki 60-luvun loppuun tuli lama ja samaan aikaan vapautui toi keskiolut, mikä oli kyllä, se oli raju Suomen kansalle, toi vapautunut keskiolut, että kyllä alkoholismi räjähti silloin 70-luvun alussa, että kyllä, mä muistan vielä, kun Malminiittyyn muutettiin Simokylästä, niin kyllä niitä alkoholisteja oli silloin paljon. Niitä oli siis todella paljon, eli maaseudulta muutettiin työn perässä ja keskiolut vapautui, että kyllä siinä hallitus taas on tehnyt hienon teon. Oi hetto. Katja, että silloin pelotettiin, joko venäläiset tai mustalaiset tulee hakemaan. Ei, se oli aikaisemmin, se oli siellä, silloin kun nämä romanit kulki niillä hevoskärryillä, niin silloin pelotettiin, että jos et ole kunnolla, niin ne ottaa sut mukaan tuonne kärryihin. Se oli sen ajan pelote. Se oli tuo 60-luvulla oli ainakin ja 50-luvukin ehkä. En mä siitä muista, mutta 60-luvulla ainakin peloteltiin. Mutta se loppui sitten, kun alkoi tulemaan näitä vuokra-asuntojuttuja. Sinnehän muutettiin maaseudulta köyhistä perheistä ja romanitkin sai sieltä jotkut asuntoja ja niin edespäin. Niin tilannehan muuttui siltä osin. Ja se on totta, kun maaseudulta tuli porukka ja sitten ne sai Helsingistä tai jostain isoista kaupungeista muista työpaikan. Ja sitten keskiolut vapautui, niin mitä sitä tehtiin tilipäivänä muuta kuin litkittiin sitä keskiolutta ja viinaa. Silloin toi pimeän viinan myyntikin oli huipussaan varmaan 70-luvun alussa, että pimeän myyjiä oli aika paljon. Ja se oli näille alkoholisteille, jotka oli työpaikka ja sitten sai tilin ja nosti se 1 pullon, niin sitten se ei riittänytkään lauantai ja sunnuntaihin, niin sitten piti hakea pimeätä pulloa. Ja pimeä pullo business kukoisti 70-luvulla kyllä. Nythän se ei onnistuisi, kun meillä alkot vaan lisää aukioloa ja nyt pääsee sunnuntaikin hakemaan. Emil, Messi dominoi eilen, nyt vitutus kova, Argentiinan päätyvasti. No Emil, ihan rehellisesti, niin se Messihän ei dominoinut. 2 syöttöä se antoi, mutta kyllä se Argentiina pelasi joukkueena, että ei ollut mikään liiottelu se, että mietitte vaan Messiä. Ja nythän Messi saa Espanjalta sitten kyytiä. Sanotaan näin, että Messi hävii Espanjalle seuraavassa pelissä, niin kaikki on tyytyväisiä. Paitsi sittenhän se ei tietenkään ole Messin vika vai mitä, Katja. Mutta joo.
Emeli menee Argentiinalla päätyyn asti. No se on päädyssä jo se Argentiini. Mutta Emeli seuraavassa pelissä niin Ranska voittaa Englannin 3-1 tai 4-1. Se on minun arvaus. Emelin mielestä Messi oli kentän kuningas. Nämä nyt on makuasioita. Mun mielestä oli selostajat oli kentän kuninkaita. Ja tuossa oli tuo Erkka, oliko se Erkka tämä toinen selostaja. Erkkahan sanoi, kun Argentiina melkein sai maalin, niin sanoi, että Argentiina teki melkein voittomaalin, vaikka oli 1-0 häviöllä. Että se oli kertoa vähän nyt selostajienkin asennetta tuossa pelissä. Katja, että ei se pistetään sitten valmentajan piikkiin, kun Englantikin teki, jos olisi Argentiina häviö. Niin, aivan. Aivan, se on, joo, se on muuten totta, Katja. Nyt Katja on asian ytimessä, eli jos joukkue voittaa, se on pelaajien ansiota, mutta jos joukkue häviää, niin se on valmentajan vika. Emelillä on taas 6-1 tuloksia. Ei Emeli tämmöistä. 3-1 tai 4-1 voittaa Ranska Englannin, mutta Espanjahan voittaa sitten kyllä tuon Argentiina. Mä en vielä ole maalisuhdetta tiedä, mutta ei puhuta siitä vielä, kun se ei ole ajankohtaista. Okay. Pitää ensin hioa toi M-Fantasu-joukkue kuntoon, niin sitten mietitään sen kummemmin. Mutta onhan se hyvä tietysti, että jotkut fanittaa jotain pelaajia, eikä siinä nyt sinänsä mitään pahaa. Mä en oikeastaan fanita mitään pelaajaa, koska mun mielestä pelaajat aina se on joukkue, mikä siellä pelaa. Et yksin ei kukaan pysty jalkapalloottuetta voittamaan. Näin se vaan on. Se vaatii aina muita pelaajia. Sen takia Englannilla on varmaan ongelmat Kanelle, ei oikein sellaista ruokkia ole, kun tuolla, kun oli se, mikä tämä oli se eteläkorealainen, tämä Sony, oliko se Sony vai mikä tämä oli? Ja siellä oli Kane Aisapari ja syötti niin hyvin aina Kanelle, niin ruokki sitä Tottenhamista tosi hyvin, joo. Niin ruokki Tottenhamista tosi hyvin ja se vaikutti Kanen peliin, mutta maajoukkueessa on eri asia. Emelillä on Argentiinaan luotto. No katsotaan Emeli sitä. Seuraavaksi meillä on Ranska-Englanti-peli. Et ehkä nyt Emeli keskitytään siihen. Vai puhutko viime vuosien kisoista? Sitä ei tiedä. Emelihan on joskus vähän jälkipoltolla, niin se puhuu edellisten tapahtumien peleissä. Voihan se olla, että Emeli on jonkun muun vuoden pelissä. En tiedä. En osaa tähän sanoa, mutta seuraava peli on tosiaan Ranska. Ja sitten tehdään lähetys myöskin siihen tuonne Rautarunnari-kanavalle tulee lähetys, että milloin se peli sunnuntaina. Toki tässä saa muitakin lähetyksiä, saattaa tulla sitä ennen, mutta varsinaiset sitten pelien odotuslähetykset. Miten ne muuten pelataan? Oliko se niin, että 10 alkoi se eka ja nehän meni silloin kyllä päällekkäin. Ehkä, katsotaan, oliko se 8 jo? Niin se pelataan yöllä toi pronssiottelu. 19. päivä yöllä ja sitten loppuottelu 8. No ei tule katsottua kyllä pronssiottelua, voi sanoa ihan rehellisesti. En missään tapauksessa jaksa kyllä katsoa. Täällä oli muuten MTV-uutinen, Argentiina jälleen loppuottelussa. Katsotaanpas tämä tarina tästä tekoälyltä. Kuinka monta kertaa Argentiina on ollut MM-jalkapallon loppuottelussa? Argentiina on ollut MIM-jalkapallon loppuottelussa 7 kertaa, vuosina 1930, 1900. Kuinka monta kertaa Espanja on ollut?
Espanja on ollut MM-jalkapallon loppuottelussa 2 kertaa, vuonna 2010 ja vuonna 2026. Entäs Ranska? Ranska on ollut MM-jalkapallon loppuottelussa 4 kertaa, vuosina 1990. Entäs Saksa? Saksa on ollut MM-jalkapallon loppuottelussa 8 kertaa. Entä Brasilia? Brasilia on ollut MM-jalkapallon loppuottelussa 7 kertaa. Eli siis Saksa on ylivoimainen vielä 8 kertaa. Brasilia ja Argentiina 7 kertaa. Ja tämä on sitten Argentiinahan vasta, no joo, onhan se nyt loppuottelussa jo 7 kertaa. Eli Saksa on edelleen ylivoimainen 8 kertaa. Espanjalla vain 2 kertaa, eli kyllä Espanjallakaan ei loppuottelu, ne on vähän pudonnut liian aikaisin. Emilillä oli kova pettymys. Mä en kyllä sanoisi, että mulla oli pettymys. Kyllä peli oli peli ja se meni noin. Ja ei siinä, mun mielestä siinä ei ole oikeastaan mitään sanomista tuossa pelissä. Englanti aloitti hyvin ja painosti hyvin ja teki maalia. Sitten ne lopetti pelaamisen ja Argentiina tuli ja voitti. Ei siinä mun mielestä. Ei ollut tuomarivirheitä eikä mitään muutakaan. Että peli oli ihan hyvä peli. Kyllä Englanti vaan lopetti sen pelaamisen, mikä oli sitten näkyy myöskin. Ja sitten mä mietin, että Englanti otti niitä pitkiä miehiäkin sinne puolustukseen ja sitten se argentilainen pukkaa maalin siellä, niin mä en ymmärrä kyllä. Että miten ne niin pihalla oli ne puolustajat siellä. Ne eivät seuranneet pelaajia tai mikä lie ollut sitten. Ja sitten tuo Englannin maalivahti ja tuo Pickford, niin se pilaa kyllä monesti peliä, kun se pelleilee siellä omalla maalialueella ja sitten antaa semmoisia lyhyitä syöttöjä lähtöä siitä, että mä oon sitä mieltä, että Pickfordille pitäisi sanoa, että kun sä saat pallon, niin silmät kiinni ja potkaset niin pitkälle kuin saat. Ja omalla tavallaan muutamassa potkussa se pallo menikin mihin sattui, että olisiko ollut silmät kiinni. Mutta Pickfordilla on se ongelma ilmeisesti, että se ei saa hyviä pitkiä syöttöjä vedettyä kentälle. Sen takia se yrittää semmoisen lyhyellä syötöllä aloittaa peliä. Siinä on monesti se räpeltää sen pallon kanssa. Katja sanoi, että nyt ei voi laittaa jenkkituomarin piikkiinkään, vaikka eilen häntä vähän epäiltiin. Ei voi kyllä. Olihan siinä jossain kohti alussa oli vähän sitä nokkapokkaa, mutta ne lopetti senkin. Eli periaatteessa toihan oli siis ihan hyvä peli kaiken kaikkiaan. Ja mun mielestä toi niin kuin se alussa, kun ne rupesi siitä nokkapokkaa ja potkii jalkoihin ja tönittiin ja argentiinalaisetkin selän takaa tönäs muutaman kerran aika huolella ja mun mielestä se oli kyllä paskaa peli, mutta ne lopetti sen sitten. Olisiko valmentaja sanonut juomatauolla, että ei tuommoista peliä. Voi olla näin. Ja sitten Argentiinakin kesken pelaamiseen keskittyi ja sitten se kääntyi siinä tavalla heidän voitokseen. Ja en mä sanoisin näin, jos olen ihan tässä rehdisti sanon, niin kyllä Argentiina tuossa pelissä ansaitsi sen voiton. Näin se vaan on. Ei sille voi mitään kyllä. Jos Englanti olisi jatkanut samalla hyökkäyllä kuin se alussa oli, niin se olisi voittanut tuon pelin. Olihan siellä lähellä se 2-0 johto, se olisi ollut kyllä iso juttu, mutta näin ei käynyt. Mutta mun mielestä englantilaiset mokasi ja puolustuspäässä, kun se yksi pääsi pukkaamaan pitkien englantilaisten välistä, niin se oli kyllä iso moka. Mutta toisaalta Pickfordi kyllä yhden vaikean laukauksen torjui myös hienosti, että nämä on näitä pelitilanteita. Ja sitten se yksi argentilainen vetäisi 2 kertaa tolppaa, mutta mun mielestä tuo selostaja sanoi aina, että tolppa pelasti. No ei se tolppa mitään pelastanut. Jos pallo menee ohi maalista, niin se on ohi. Meni se sitten tolppaan tai ulos. Että nämä on vähän tämmöisiä. Eli jos ei tiedetä eikä osata, niin ei se silloin mene maaliin. Näin se voi sanoa. Ei se tolppa mitään niin kuin pelasta. Katsotaan viimein vähän oli pelissä mitään sen jälkeen. Sen sijaan oli se lakana homma. Siitä saa ne sakoa. Mä en tiedä mikä lakana homma, mutta katsomossa tuo ukko puhui, että siellä olisi joku viuhahtaja ollut, mutta sitä hän ei näytä, mutta oliko sekään totta vai oliko kyse siitä, että siinä oli joku muu problema?
Mutta hyvin nuo turvatoimet on pitänyt, ettei siinä ole kentälle ryntäjiä ollut tosi vähän, että kun toihan on noin iso tapahtuma, niin kyllä luulisi, että siellä joku sateenkaarihousu juoksisi tai ilman housujakin, niin luulisi ainakin, mutta ilmeisesti hyvin on turvatoimet pitänyt. Mutta ei ole vielä loppuottelu pelattu, pitää sekin muistaa. Mitäs Katja olet mieltä, tuleeko sinne kentälle joku viuhahtaja jossain kohti, onnistuuko se? Mikä on sun mielipide? Ja voihan joku sinne yrittää dronellakin, että onko siellä sitten valmiudet ampua dronet alas. Sehän olisi vähän tiukka tilanne, jos siellä droneja ammuttaisiin alas, koska siinä on sitten iso riski, että joku loukkaantuu, en tiedä. Onhan siellä toki ilmatila suljettu, mutta nuo dronet on droneja. Katja, pelaaja toi lakana, missä luki Falklandsaaret kuuluvat argentinalaisia ja sitten pelaajat tanssi sen ympärillä. Joo, no toi on paskaa tommonen politiikan työntäminen tonne kisoihin. Se on näissä ihmisissä se, että vaikka asutaan missä ja maan rajat ja kaikki on vahvistettu, niin kukaan ei ole koskaan tyytyväinen. Onhan Suomenkin halunnut sitä Karjalaa takaisin ja mä vaan ihmettelen, että minkä helvetin takia, että mitä me tehtäisiin tuolla Karjalalla. Sehän toisi vaan Suomeen lisää ongelmia ja välimatkat pitenis, kun nythän on siinä mielessä, että ihmiset muutenkin pakataan isoihin kaupunkeihin. Mitä lisää etua toista Karjala? Ei kyllä mitään. Näin se vaan on. Mutta jotkut haaveilee vanhan Karjalan perään. Ainoa on tietysti toi ylhäällä toisen käsivarren kautta, että pääsisi Jäämerelle, mutta tekisikö Suomi mitään sen Jäämerelläkään? En tiedä. Ehkä sinne joku jäänmuntajatehdas voisi tulla, mutta muuten kyllä ei kyllä tee yhtään mitään. Et jos me tyydyttäisiin vain näihin nykyisiin rajoihin ja niitä puolustamme verissä päin, mitäs mieltä Katja olet siitä? Ja Ahvenanmaanhan voisi luovuttaa Ruotsille suosiolla. Ahvenanmaahan meillä on vain iso kuluerä ja sitten Suomi on vielä lupatunut puolustaa Ahvenanmaata, niin pitäisikö se vaan luovuttaa suosiolla Ruotsille? Tai jos Ahvenanmaa tulisi itsenäiseksi, niin olet itse vastaamaan kaikista kuluistaan, niin mitäs toi kuulostaisi? Ehkä Suomi kuitenkin auttaisi niitä sitten, en tiedä. Katsotaan, pohjoista olisi ollut järkevyyttä tosiaan sitä haluta takaisin eikä Karjalaa. Niin. Petsamoko se oli nimeltään tuo pohjoisen alue. Mutta mä en tiedä tekeekö sille mitään, että kyllähän kuitenkin niin, kuten mä sanoin, että Suomessa ne asukkaat on siirretty isoihin kaupunkiin ja koko ajan sairaanhoitopiiriä supistetaan ja pitempi matka lääkäriä ja kouluja lopetetaan, niin Suomi ei tekisi mitään tuommoisen lisätilalla, vaan asukkaiden eläminen vaikeutus edelleen, että pitäisi vaan keskittyä siihen, mitä meillä nyt on. Katja sanoi, että onkohan missään nähtävissä paljon, kun Suomelle maksaa tuo Ahvenanmaa. Paljonko Suomen valtiolle maksaa se, että Suomella on Ahvenanmaa? Ahvenanmaan asukkaat ja yritykset maksavat tuloveronsa ja muut veronsa Suomen valtiolle samalla tavalla kuin muuallakin Suomessa.
Valtio palauttaa näitä varoja maakunnan itsehallinnon menojen rahoittamiseen lakisääteisenä tasoitus- ja veromaksuna yhteensä noin 300–350 miljoonaa euroa vuodesta. Äläs nyt taas höpötä. Kyllähän tuossa tulee erillisiä kuluja, kun pitää Ahvenanmaata puolustaa ja järjestelmät sinne tehdä ja kaikki. Valtion budjetista maksetaan Ahvenanmaalle tasoitusmaksun lisäksi vuosittain ylimääräistä määrärahaa muun muassa poikkeuksellisten vahinkojen korvaamiseen, minkä lisäksi valtiolle koituu suoria kuluja itsehallintojärjestelmän, kuten maakuntapäivävaalien ja Ahvenanmaan valtionviraston, ylläpidosta sekä merivartioston, poliisin ja tullin toiminnasta alueella. Nämä suorat menot ovat yhteensä noin 10 miljoonia euroja vuodessa. Tarkan kokonaissumman laskemista vaikeuttaa se, että... Mutta koitas nyt suoriutua. Sä vähän puolustelet sitä, että Suomi maksaa Ahvenanmaalle rahaa. Suorat viranomaiskulut, kuten Rajavartiolaitoksen ja Tullin toiminta Ahvenanmaalla... Niin kysele summia, äläkä nyt selittele taas puuta heinää. Tarkkoja euromääriä suorista viranomaiskuluista, kuten Rajavartiosto ja Tulli, ei ole eritelty valtion budjetissa erilliseksi summaksi juuri Ahvenanmaan osalta. Ainoa tarkka ja julkinen vuosittainen erillissumma on lakisääteinen tasoitusmaksu, joka on noin 300 miljoonaa euroa Astamaa Anbou maakunnan. Eli siis Ahvenanmaalle menee vähintään tuo 300 miljoonaa joka vuosi. Kyllä. Ahvenanmaan itsehallinnolle maksettava tasoitus ja veromaksu on noin 300–350 miljoonaa euroa joka vuosi. Kuinka monta sairaanhoitajaa tuossa työllistäisi vuodessa Suomessa Suomen puolella? Noin 300 miljoonan euron summalla työllistäisi vuodeksi noin 5 000–5 500 sairaanhoitajaa. Laskelma perustuu sairaanhoitajan noin 3 500 euron keskimääräiseen kuukausipalkkaan, lisät mukaan. Eli Ahvenanmaa maksaa Suomelle 5 000 sairaanhoitajaa vuodessa. Ei ole mikään pikkujuttu, hei. 300 miljoonaa. Maksatko ilolla veroja? Emelin mielestä Ahvenanmaalla olisi mukava poiketa eka kertaa elämässä. Mitä se Emeli siellä tekisi? Että sä osaa ruottiikaan. Turustahan pääsee laivalla, mutta en mä tiedä, onko se laivamatka hintainen. Katsotaan, paljon maksaa. Minkä verran Turusta maksaa laivamatka Maarianhaminaan ja takaisin? Laivamatka Turusta Maarianhaminaan ja takaisin maksaa pelkältä matkustajalta yleensä noin 30–70 euroa aja, mutta halvimmillaan edestakaisen reittimatkan voi saada noin 20 eurolla aja. Mutta voiko se silleen, että tulee laiva aamusta ja lähtee illalla takaisin vai joutuuko siellä yöpymään? Ja niin edelleen VK. Vastaas nyt kysymykseen. Kyllä voi yöpymistä ei tarvita. Voit lähteä Turusta aamulla kello 8.45 Viking Line ja saapua Maarianhaminaan kello 14.10. Paluulaiva Turkuun lähtee iltapäivällä kello 13.45 tai 14.25 ja on perillä illalla noin kello 19.15–19.50. Koska laivat kohtaavat Ahvenanmaalla suurin piirtein samaan aikaan, perillä Maarianhaminassa ehtii olla vain lyhyesti tai paluulaivaan pitää vaihtaa lennosta, jos haluaa palata saman päivän aikana takaisin Turkuun. Mä just katsoin, että sanoit, että Maarianhamina saapuu 14.10 ja paluulaiva lähtee 13.45, että siinähän myöhästyy jo 35 minuuttia. Osuva huomio, nuo ajat menivät ristiin. Paluu saman päivän aikana onnistuu vaihtamalla laivaa lennosta. Turusta aamulla kello 8.45 lähtevä laiva saapuu Maarianhaminaan kello 14.10 ja sieltä kello 14.25 lähtevä laiva, Tallink Silja tai Viking Linen toinen alus, ottaa sinut kyytiin takaisin Turkuun. Ei tässä ole mitään järkeä 15 minuuttia Maarianhaminassa ja se menee niissä laivoissa edestakaisin menoksi.
Kuten mä sanoin, että siellä he joutuisi yöpymään, jos siellä ei oikeasti käydä. Aivan oikein. Maarianhaminassa vierailuun tarvitaan käytännössä aina yöpyminen, jos siellä haluaa viettää aikaa. Päiväsaikaan laivat vain piipahtavat satamassa matkalla Ruotsiin tai takaisin Turkuun, minkä vuoksi maissaoloaika jää ilman yöpymistä olemattomaksi. Paljonko maksaa yöpyminen Maarianhaminassa hotellissa? Hotelliyö Maarianhaminassa maksaa kesäkaudella keskimäärin 150–260 € yöltä 2 hengen huoneessa. Esimerkkihintoja kesälomakaudelta. Strandnäs Hotel, noin 153 € kautta yö. Hotelli Cikada. Eri jäämeri 200 € pieti on toi Maarianhaminassa käynti ja ruualle päälle, niin ei kannata kyllä lähteä. Sillä Hannalla pääsee jo Espanjaan. Joo, pakko on olla yötä. Toi ei oikein ymmärtänyt tekoälyä, että jos sä menet laivalla Maarianhaminaan ja sitten niin tulet laivasta ulos, niin toinen laiva ei ole lähdössä, eli kiirettä pitää siinäkin. Joo. Mä kävin sen vessassa tässä pieni hetki. Uno momentos. Joo, mä tuossa mietin, että tekoäly on tänään kyllä ollut aika huono, että menikö se eilen solmuun tuosta kyselystä mä en tiedä sitten, niin mähän vaihdoin tuon tekoälyäänen, niin onko se palautunut se vanha vai onko toi sama? Mähän joudun vaihtamaan, kun Kerppeni rakastui siihen ääneen, niin mä joudun vaihtamaan tämän ääneen ja nythän Kerppeni jo vähän oli tähänkin ääneen rakastumassa, niin täytyy taas sitten vaihtaa. Se on vaarallista, jos tekoälyyn rakastuu. Mutta Eemeli, katsotaan Eemeli, sulla on muita vaihtoehtoja, toihan nyt ei kuulosta hyvällä. No 250 menee herkästi ja sitten vielä Porista matkusta Turkuun, niin sehän on oma saaga sekin. Mutta katsotaan tuosta. Miten paljon maksaa Jokerien kausikortti jääkiekossa kaudelle 26-27? Jokereiden kausikorttien hinnat vaihtelevat katsomopaikan mukaan 416 eurosta 1920 euroon. Halvimmat paikat, fanikatsomo ja pyörätuolikatsomo, 416 euroa, junnut 384 euroa, opiskelijat kautta eläkeläiset 480 euroa. Alakatsomon kulmat ja yläkatsomot, 992 euroa. Lauta mitään hintoja. Opiskelijat kautta eläkeläiset 744 euroa. Alakatsomon pitkät sivut, 1440 euroa. Kalleimmat paikat, lapset and lapset 1584–1920 euroa.
Hintoihin lisätään Ticketmasterin käsittelykulu 6,50 €, venue fee 2 € ja tilausmaksu 1,50 €. Kyllä nämä kusettaa tässäkin. Muistatteko aikoinaan oli lippupalvelu, pisti jonkun maksun, kun tilaat liput, niin nyt täällä menee Ticketmasteri, ottaa 6,5 €, venue free 2 €. Mikähän toi on? Venue free. Se on pantu vielä englanniksi, ettei varmasti tiedä mitä tarkoittaa. Ja tilausmaksu vielä 1,50. Eli siinä tulee niin kuin 80 € tulee ylimääräisiä kuluja. Mitä tarkoittaa toi venue free? Venue free. Venue fee, ei venue free, tarkoittaa tapahtumapaikkamaksua. Se on hallin tai areenan perimä erillinen maksu, jolla katetaan tilan ylläpito- ja järjestelykuluja, ja se lisätään suoraan lipun tai kausikortin hintaan. No mitkä ovat vielä pysäköintimaksut tuonne halliin autolla? Pääsarjatason jääkiekkoareenoilla ei ole ilmaisia pysäköintihalleja ottelutapahtumien aikana. En kysynyt ilmaisen, kysyn mitä ne maksaa ne pysäköinnit. Helsingin jäähallin Nordis Parkkialueella pysäköinti maksaa ottelupäivinä 13,5 €. Helsinki Hallin, Hartwall Arena, viereisessä P-Masi-parkkitalossa tai messukeskuksen messuparkissa hinta on tapahtumasta riippuen noin 15–20 € per kerta. Eli missä nämä Jokerit pelaa ne ottelunsa? Mikä on niiden kotihalli? Jokereiden ensisijainen kotihalli on Veikkaus Arena, eli entinen Hartwall Arena kautta Helsinki. Juu, paljon sinne halliin nyt maksaa ne pysäköinnit sisälle? Eiköhän siihen sisälle voi pysäköidä. Pysäköinti suoraan Veikkaus Areenaan Helsinki Hallin omassa parkkihallissa maksaa ottelutapahtumien aikana 16,00 €. Helsingin jäähallin Nordis ulkoparkkialueella hinta on 13,5. Paljon toi tekee sitten tuossa Helsinki Hallissa, niin toi vuodessa toi parkkihallissa joka ottelussa on? Helsingin jäähallilla Nordis pysäköinti kaikissa 24 runkosarjan kotiottelussa maksaa yhteensä 324 €. Mutta Jokereiden kotihalliin mä kysyn edelleen. Jokereiden kotihallissa Veikkaus Areena pysäköinti kaikissa 24 runkosarjan kotiottelussa maksaa yhteensä 384 €. Joo, kyllä se on kallista. 1,5 tonnia helposti sileenä. Ja sillä tekee Espanjaa jo 2 viikon matkan illusiivipalveluissa. Onpa kovat hinnat, jumalauta. Ja sitten mietit, ostat lipun, niin siinä on 3 eri rahaa, mikä otetaan siitä. Että aika ovelaa tapaa rahastaa. No, nämä on näitä. Tuopa se köyhien harrasto, ei kyllä ole, se on totta. Kauheat hinnat. Että Eemeli, mene vaan käymään Ahvenanmaalla. Se on parempi. Kyllä se täytyy into olla noissa peleissä, että tuommoisia hintoja suostuu maksamaan. Ei voi muuta sanoa. Mutta hei, ei kritisoida sen kummemmin, koska jos joku haluaa maksaa ja saa maksaa, niin siitä vaan. Eihän se keneltäkään muuta ole pois. Mulle taitaa riittää Jokerien matsien seuraava teksti TV:stä, mä luulen vähän näin. ...24 katsojaa paikalla, muistakaapa yläpeukut katsojat, vaikka lähetys on kyllä loppupuolella jo. Onhan tässä jo jonkun verran höpötetty ja päästy purkaan eilistä peliä ja musta tuntuu, että ei kukaan pahoittanut mieltään noista eilisistä peleistä, niin se on ihan hyvä.
Ja toihan oli ihan suhkot siisti peli toi eilinen, että ei siinä mitään. Ei oikeastaan mulla jäänyt tuossa silleen mitään. Englanti aloitti hyvin, mutta hyytyi sitten täysin ja Argentiina voitti. Ja oli kyllä ansainnut voittonsa tuossa pelissä, huom. Painosanalla tuossa pelissä. Katsotaan, Tarja Halonen sanoi aikana, että se on siitä yhteisestä kassasta pois. Ai kun menee pelejä seuraamaan. Vaiko? Tarja Halolesella joo, yhteinen kassa on ehkä vähän laajempi mitä tavallisella kansalaisella. Mä sanoisin melkein näin. Tarja Halosella on yhteinen kassa kuten katsojallakin, mutta katsojan yhteinen kassa on vähän erilainen. Katsotaan, että ei kun jos jollain enemmän rahaa kuin toisilla. Joo, ei se mene sillä tavalla. Sehän on sitten sosialismi jo, kommunismi. Ja kommunismia ei ole toiminut missään paikassa, eli ei voi tehdä. Aina joku saa enemmän kuin joku toinen. Kuten oli tässä laulussa laulettiin, että rahat jaetaan melkein tasan, saa soutajat perkuu tähteitä kasan, sillä solidaarisuudesta Suomessa kannetaan. Jussi Raittinen. Eli kuvastaa sitä, että kalasku ollaan jotkut soutaa ja jotkut pitää perää ja sitten ne soutajat saa vähemmän kuin se peränpitäjä. Tämä on varmaan ihan hyvä ajatus ollut aikoina ja pitää paikkansa edelleen. Tuossa kun katsoo vanhempia ohjelmia, niin niissä on ihan samat jutut, puhutaanko nytkin, että koko ajan siis kansalaisia on menty huonompaan suuntaan ja tilanne ei muutu miksikään. Onnea vaan kaikille tuleville äänestäjille, mutta Mutta mä taidan nyt äänestää itseni tuonne ulos nauttimaan kesästä ja kiitos kaikille ja mukavaa kesäpäivän jatkoa ja seuraava lähetys varmaan sitten taas Rautarunnari-kanavalla, että tämmöistä vuorottelua tässä on ja se on kyllä ihan hyvä näin. Mä pidän tästä systeemistä, mulla on paljon enemmän vaihtoehtoja kun mä teen 2 eri kanavalle. Mutta sisältö toki on yhtä surkeata ja taso ei tule nousemaan, että sen mä lupaan kyllä. Mutta joo, palataan asiaan ja kiitos kaikille.